Syyskuun 25. päivä vuonna 1982 kirjataan historialliseksi päiväksi suomalaisessa autourheiluhistoriassa. Nevadan osavaltio Las Vegas, hillittömän paahtavan auringon alla 26 kuljettajaa valmistautuu kauden päätöskilpailuun. Heidän mukanaan Keijo Keke Roosberg. Tervetuloa mukaan seuraamaan, kuinka suomalaiskuljettaja valloittaa maailman mestaruuden. Pitkä kausi on pian takana, edessä enää mestaruuden kannalta ratkaiseva taistelu. Kahdella kuljettajalla on mahdollisuus mestaruuteen, Keke Roosbergilla ja brittikuski John Watsonilla. Kausi on ollut hieno ja tasaväkinen. 15 kilpailua takana, kaikkiaan 10 eri kuljettajaa on ajanut ruutulipulle ykkösenä. Yksi heistä Keke Roosberg Sveitsin Grand Prixssä Ranskan Dijonin radalla kuukausi sitten. Eletään aikakautta, jolloin turbomoottorit olivat valloittamassa formulamaailmaa. Nyt startissa mukana 8 turboautoa, muun muassa eturivin Renault, kusken Alain Prost ja René Arnoux. Keken valko-vihreää Williams Ford lähtöruudussa 6 on monien tavoin vielä varustettu vapaasti hengittävällä moottorilla. Tehoerot vapaasti hengittävien turbokoneiden välillä ovat suuret, mutta täällä Las Vegasin kimurantilla radalla tasoerot tasoittuvat. Se on ihan totta. Tämä on niin syherön rata, että nuo mahtavat voimat, mitä noista 1,5 litran turbomoottoreista saadaan irti, niin niitä ei oikein pääse oikeuksinsa tällaisella näin kiharalla radalla kuin tämä Las Vegasin Caesar Palacein parkkipaikalle rakennettu moottorirata on. Ja onhan tämä nyt kaiken kaikkiaan aika lailla outo paikka autourheilukilpailun järjestämiselle, mutta toista kertaa viedään täällä kilpailua läpi. Edellisen kerran tällä samaisella parkkipaikalla kilpailtiin noin vuosi sitten ja nyt on sitten toinen kerta vuorossa ja todennäköisesti samalla myöskin viimeinen kerta, kun ainakin toistaiseksi tällä Las Vegasin Caesar Palacein parkkipaikalla ajetaan Formula 1-autoilla kilpaa. Eli näin ollen ne autot, jotka nyt ovat liikkeellä 3 litrasilla vapaasti hengittävillä koneilla, niin heillä saattaa olla hyvinkin iskun paikka tällä radalla. Ja tämä lämmittelykierros vallan mainiosti osoittaa sen, että kuinka paljon täällä on noita mutkia niin oikealle kuin vasemmille. Ja tätä on oikein omalla tavalla hirveän vaikea lähteä vertaamaan mihinkään muuhun F1-rataan, mitä olemme tottuneet kuvaruuduissa näkemään. Tämä on ihan oma uniikki rataprofiilinsa ja siinä mielessä niin varmasti jokaiselle kuljettajallekin aika lailla erikoinen kokemus. Keke Roosbergille riittää täältä 5. sija, eikä John Watson, pahin kilpakumppani maailmanmestaruutta ajatellen, saa voittaa. Edessä 75 kierrosta ja 273 kilometriä. Radan reunamilla ja tällä alueella 37 asteen, voisi sanoa tulipalokuumuus, radan pinta 60 astetta, pahtava helle. Radalla on mittaa 3,6 kilometriä ja se on tekemällä tehty keskelle suuren hotellin sisäpälisin parkkialuetta. Täällä ajettiin jo viime vuonna, joten suurelle osalle paikka on tuttu myöskin Keke Roosbergille. Vielä viimeiset kaarrokset ja sen jälkeen ryhmittytään. Eturivissä Alain Prost, René Arnoux, siis aika jo nopeimpina Renault-kuljettaja. Kolmanneksi nopeimpana tulee starttaamaan tuolla tummalla Tyrrell-autollaan Michele Alboreto, 25-vuotias italialainen. 4. lähtöruutu Jenkkien Eddie Seaver ajaa Lisierillä, yllättävän hyvin tuli hän. Sitten Riccardo Patrese Brabham BMWllä 5. lähtöruutu ja sitten Keke 6. lähtöruutuun pian. Tämä 34-vuotias suomalainen ja siellä on jenkkiselostajat jo täydessä tulessa. Liekeissä. Näin tulee Keke. Pikkuhiljaa tällä vaalean vihreällä Williams Ford-autolla. Ja kyllä selvästi ohjaaja tietää, mistä on nyt kysymys. Eli ohjaaja hyvin tietää, että tämä mies taistelee nyt tässä kohtaa maailmanmestaruudesta ja on itse asiassa tuossa mestaruudessa kaikkein vankimmin kiinni. Nimittäin John Watsonin ainoa mahdollisuus on voittaa tänään ja sitä kautta kruunata itsensä maailmanmestariksi. Ja kun hän lähtee kilpailuun 9. lähtöruudussa, niin tehtävä ei ole helppo. Watsonin lähellä edessä Patrick Tambay, 8. ruutu. Mario Andretti 7. lähtöruutu ja Mario Andretti 3. kilpailu tällä kaudella. Ja nyt sitten jännityksellä odotetaan, minkälainen tämä startti oikein tulee.
olemaan. Hinausautot kaikki valmiina ja sieltä lähdetään arvottamalla kiihdytyksellä liikkeelle. Hyvin lähtee sieltä Alain Prost, René Arnoux liimautuu kantaan kiinni ja sitten on ahdasta. Ensimmäiseen mutkaan siinä on lähestulkoon 3 autoa rinnakkain, mutta nähdäkseni Keke oli tuossa tilanteessa 7. Aika hienon lähdön otti myöskin kolmannesta ruudusta startannut Michele Alboreto tuolla vihreällä Tyrrell-autollaan. Erittäin hyvän startin. Patrese pitää 4. paikan ja täällä on todella nyt sitten ahdasta. Renault-autot ovat, Renault turbo ahtimilla varustetut autot ovat heti vauhdissa kun lähdetään liikkeelle, mutta sitten on vain ajan kysymys, kuinka hyvin nämä autot tässä kuumuudessa kestää. Ja myöskin erittäin jännittävää seurata, miten kuljettajien fyysiset voimavarat kestävät tässä armottomassa helteessä. Nyt nimittäin otetaan miehestä mittaa ja siellä menee Keke. On tämä kimurantti rata kaikella tavalla. Siinä menee Keken edessä punaisella Ferrarillaan. Siinä on toinen Ferrarista päässyt Kekestä ohi tuossa lähtötilanteesta. Katsotaan kumpi se on. Mario Andretti lähti Keken rinnalta ja Patrick Tambay Keken takaa. Käsittääkseni Mario Andretti ajaa siellä Keken edellä. Pian varmasti saamme myöskin grafiikkaa. Joo, ja Andretin auton numero on 28 ja Patrick Tambayn numero on 27. Niin kuin näkyy laajemmassa ilmakuvassa, radalla on erittäin paljon Nevadan hiekka-aavikoilta tullutta pölyä, hiekkaa. Tämähän muistuttaa melkein Bahrainin rataa siinä suhteessa, mutta hyvin mennään eteenpäin. Maa-efektit toimivat, auto liimautuu radan pintaan ja nopeudet ovat parhaimmillaan noin 280 tasoa. Ja siellä sitten Alain Prost ja hänen imussaan on 34-vuotias toinen ranskalainen René Arnoux. René Arnouxlla 63 kilpailua takana, 4 voittoa. Hänen edessään kilpailua johtavalla Alain Prostilla ikää 27 vuotta. Tämä oli hänen urallaan 7. paalupaikka. Ja Alain Prostille tämä kilpailu on 42. hänen urallaan. Näin menee siellä sitten muiden muassa Keke Rosberg ja tuossako edessä sitten menee Mario Andretti, joka tuli pitkän tauon jälkeen. Hänhän ajoi Formula 1 vuodesta 1968 aina vuoteen 1981 säännöllisesti. Yhteensä 125 Grand Prixtä ja voitti vuonna 1978 myöskin Formula 1 mestaruuden. Ja nyt sitten vuonna 1982, kun hän jo oli päättänyt viettää eläkevuosiaan, hänet värvättiin ensin Williamsille Long Beachin kilpailuun keväällä ja nyt sitten Ferrarin kuljettajaksi loppukaudeksi. Ja hän teki vahvan paluun Formula 1 Monzan kilpailussa 2 viikkoa ennen tätä kilpailua. Ja Mario Andretti hän täräytti siellä italialaisten suureksi riemuksi itsensä paalulle. Kisa ei kuitenkaan mennyt aivan yhtä hyvin. Nimittäin René Arnoux, joka tässä kilpailussa on toisena, voitti tuon Monzan kilpailun. Mutta nyt sitten Mario Andretti pahtaa siellä Keke Rosbergin edessä. Ja hänelle tämä on tällä kaudella sitten todellakin 3. MM-osakilpailu. Hän oli myöskin mukana viime vuonna, kun ajettiin täällä Las Vegasin radalla. Las Vegasin Caesar Palacein parkkialueen ensimmäinen Grand Prix. Mario Andretti oli siellä mukana. Siinä on itse asiassa sellainen tilanne, että syystä taikka toisesta Patrick Tambay ei lähtenyt tähän kilpailuun mukaan. En tiedä tuota syytä, eli näin ollen tuo ainoa Ferrari-mies, joka tällä hetkellä rataa kiertää, on todellakin vain Mario Andretti. Ja toinen mies, joka kyllä pääsi karsintojen kautta läpi tähän kilpailuun, mutta ei osallistunut itse tähän starttiin, oli Roberto Guerrero ensin Ford-autolla ja hän ei niin ikään osallistunut tähän kilpailuun. Eli 24 kuljettajaa tällä hetkellä rataa kiertävät ja Renault painavat tuolla kärjessä niin kuin monta kertaa tällä kaudella olemme nähneet aikaisemminkin. Ja on vähän vaikuttaa siltä, että juuri tässä kohtaa niin tämä kilpailu näiden Renault-kuljettajan välinen kaksinkamppailu tämän kilpailun paremmuudesta, mutta matka on vielä pitkä, jos katsotaan kuinka syherry tämä rata on ja olosuhteet nyt tässä kilpailupäivänä aika lailla armottomat sekä autoille että kuljettajien fyysisille voimille, niin tässä nyt vielä kerkiää tapahtumaan ihan mitä tahansa, mutta kuten nämä korkealta otetut ilmakuvat hyvin kertovat meille kaikille, niin kyse on todellakin vain parkkipaikasta, jonne tämä rata on rakennettu, ja se kertoo
omalla hassulla tavallaan siitä skaalasta, kun puhutaan, että Amerikassa kaikki on suurta, niin voidaan todeta, että kyllä pitää olla aika suuri parkkipaikka, että sinne voidaan rakentaa Formula 1-rata. Mutta kun se oikein kimurantiksi tehdään mutka toisensa rinnalle ja viereen ja limittäin vielä osittain, niin kyllä se kohtuullisen pieneen tilaan on mennyt. Ja se mikä on mielenkiintoista myöskin, kun katsotaan tällaisia hehtaarikuvia, jotka ovat kaikella tavalla hirvittävän näköisiä, kun ei oikein erota mitä siellä tapahtuu, niin joka tapauksessa näkee radan mutkien numeroinnin. Isot numerot loistavat tuolla mutkissa ainakin muutamin kohdin. Jälleen kierros täyttyy. Muistan hyvin, kun olin itse tuolla kilpailutapahtumassa paikan päällä, niin ennen kilpailua, tämä kilpailuhan käynnistyy kello 13 paikallista aikaa, ennen kilpailua puhuttiin vakavasti jopa siitä mahdollisuudesta, että kilpailua ei viedä täysimittaisena läpi johtuen tästä hirvittävästä kuumuudesta, aavikon kuumuudesta. Ja Keke Rosbergkin sanoi, että kyllä hänkin nyt on useampaan otteeseen, no hupsista, se oli aika nopea graafinen vilaus. Mutta se tiedämme, että Arnu johtaa ja Prost on toisena. Aivan. Keke sanoi, että kyllä hänkin on kuumuuteen tottunut, että Brasiliassahan on ajettu monet kerrat hirvittävässä kuumuudessa Jacarepaguan radalla Rion lähellä, mutta tällaiseen kuumuuteen hänkään ei ole oikein tottunut, että tulee niin kuivaa kuumaa ja ei saa niin kuin millään tavalla vilvoitettua tuota ajamisen riemua ja menemistä tuolla radalla, että tuo pahtava pätsi on koko ajan läsnä eikä millään tavalla ole helppoa. Ja tämä on ollut koko tämän kilpailuviikonlopun ajan voimassa oleva lämpötila, hirvittävä helleaalto ja siellä on nyt sitten jännittävää taistelua Lisierin ja Brabhamin kesken. Siellä taitaa olla Patrese, joka painaa tuossa ja hänen takanaan on Eddie Cheeveri. Eddie Cheeveri tulee sieltä takaa. Tässä on Ricardo Patrese ja hänen takanaan on sitten jenkkikuljettaja Eddie Cheeveri, joka starttasi 4. lähtöruudusta. Patrese on noussut hyvin ja siinä tulee nyt sitten numerolla 28 punainen Ferrari ja sitä ajaa Mario Andretti ja hänen takanaan on Keke Rosberg. Ja Keken takaa tulee sitten hallitseva maailmanmestari numerolla 1, Nelson Piquet. Hän tuo sitten toista Brabhamia ja hienosti kyllä nyt sitten Kasinokaupungin ohjaaja tarjoilee meille Keken menoa, mutta ei nämä hehtaarikuvat, no siihen aikaan niitä oli useimmissakin kilpailussa, kun haluttiin varmistaa varman päälle niin, että saadaan mahdollisimman paljon autoja kuviin, niin ollaan välillä sitten tuolla taivaalla. Mahdollisimman laajat hehtaarikuvat, mutta tiukkaa vääntämistä on ja tässä tämä renkaidenkin kulutus on suuri kysymysmerkki, miten tästä selviydytään. Ja nyt nähdään 5 ajetun kierroksen jälkeen Alboreto hienosti 3. Patrese, Siever, Andretti ja sitten Keke 7. Aika poikkeuksellista, että 2 amerikkalaiskuljettajaa tällä hetkellä 6 parhaan joukossa ja se on kieltämättä ollut viimeisten vuosien aikana aika harvinaista herkkua Formula 1, että 2 jenkkiä ajaa tuolla aivan kärjen tuntumassa. Onhan siellä nähty aina silloin täällä yksi mies, niin kuin juuri kerroit, että tuolla Monzan kilpailussa Mario Andretti ajoi hienosti palkintokorokkeille, mutta se, että siellä olisi molemmat jenkit mukana tuolla ihan kärjessä, niin se on aika harvinaista herkkua. Toki nytkin ollaan vasta sijoilla 5 ja 6, mutta hyvä niinkin. Ja tässä Eddie Cheever selvittää asioita. Varmasti tuo haastattelu oli tehty ennen kilpailun alkua ja valitettavasti emme kuulleet siitä yhtään mitään, mutta siinä ainakin näki hyvin päivettynyt Eddie Cheeveri selittämässä asioita. Taisi olla suorassa jenkkilähetyksessä, jossa pieni ajatus heitettiin sinne väliin, mutta siellä mennään. Radalla mittaa siis 3650 metriä ja todella syheröinen. Ja tämä kuluttaa tekniikkaa, tämä vaatii mieheltä kuljettajalta todella paljon. Kilpailun kokonaiskesto on ennakoitu noin tunti 40 ja se on huima rääkki tässä armottomassa kuumuudessa. Siinä mielessä ainutlaatuinen kilpailu, että kaikki kuljettajat, kaikki tallipäälliköt, Bernie Eccleston Brabham tallin päällikkönä mukaan luettuna, asuivat tässä yhdessä maailman kuuluisimmista kasinohotelleista Caesars Palaceissa. Ja mikä hienointa, kaikkina aiempina harjoittelupäivänä, perjantaina, lauantaina aikaa jo jälkeen, kuljettajat tulivat yhtä lailla myöskin tallipäälliköt vaimoineen, tyttöystävineen
hotellin uima-altaalle viettämään vapaata. Ja jos sitä verrataan sitten aikaan kaiken tämän jälkeen, niin eipä juuri koskaan missään ole samassa tilanteessa nähnyt kaikkia kuljettajia pitämässä yhdessä hauskaa, asuen samassa hotellissa ja sitten vielä viettäen uima-altaalla pientä vapaa-aikaa. Tosin Keke sanoi, että hänellä vapaa-aika oli äärettömän kortilla. Kun hän tuli aivan viime tipassa tänne Las Vegasin radalle. Tallipäällikkökin Frank Williams odotti häntä jo vuorokautta aiemmin ja sitten tuli ensin kassit ja kaikki pussukat Keken huoneeseen ja miestä ei näy eikä Vonnea eli hänen sen aikaista kihlattuaan. He tulivat sitten omalla sillä tulevalla lentokoneella, minkä Keke osti muutama päivä aikaisemmin ennen tätä kilpailua. Uuden Cessna-tyyppisen lentokoneen, joka vei hänen ajatusmaailmansa vähäksi aikaa kokonaan siinä hankintatilanteessa pois tästä jännittävästä kilpa-autoilumaailmasta ja sitä pidettiin hyvänä tapana myöskin rentouttaa itsensä, että ollaan täydessä iskussa, kun kilpailu sitten alkaa. Siinä Keke ahdistelee Mario Andrettia koko ajan ja nyt vaikuttaisi siltä, että kohta Keke lähellä. Varmasti yrittää ohitusta. Rankkaa hiillostusta. Keke pahtaa nyt jenkkikuljettajan kokeneen Mario Andretin takapuskurissa. Mario Andretilla ikää 42 vuotta. Ja hän vetää täysillä ja nimenomaan näissä armottomissa oloissa. Ja todellakin muistutetaan vielä mieliin 2 viikkoa aiemmin. Ajettiin Monzassa kilpailu, missä Mario Andretti tuli pitkän tauon jälkeen jälleen kilpailupuuhiin mukaan. Veti paalulle ja oli palkintokorokkeilla 3. 42-vuotiaana on kunnioitettava ikä ja voi sanoa, että mies on täydellisesti kilpa-autoilun ammattilainen. Kyllä, ja jos yleensä Amerikan mantereen kilpa-autoilusta puhutaan, niin kyllähän Mario Andretin nimi on... Nyt tulee se ohituspaikka, ohipa lähellä. Ei antanut Mario tietää, todella täysverinen kilpa-autoilija. Niin oli sanomassa, että Mario Andretin nimi on vähän niin kuin synonyymi kilpa-autoilulle Amerikassa. Et kun mainitaan Mario Andretti, niin tuskin yksikään jenkki ei tiedä, kenestä puhutaan. Oi, siellä on Nigel Mansell. Mansellin kilpailu päättyy 8 ajetun kierroksen jälkeen ja siinä on ollut pieni yhteenajo, kunhan nyt saataisiin tämä vielä uudemman kerran. Tämä on toinen täysikausi britti Nigel Mansellille Formula 1:ssä. 81 oli ensimmäinen täysikausi ja kaudella 80 hän ajoi muutaman kilpailun, mutta tämä on toinen täysikausi ja se ei ole oikein hyvin mennyt brittikuljettajalta ja tuo pistemäärä, mikä hän on toistaiseksi kerännyt, on aika lailla vaatimaton. Eli 7 pinnaa kaiken kaikkiaan tämän kauden aikana ja siinä britti Nigel Mansell nousee autostaan pois ja jättää sitten tällä erää kilpailunsa kesken. 29-vuotiaana tuossa vaiheessa brittikuljettaa Nigel Mansell. 28. Grand Prix-kilpailu. Ensimmäinen kilpailu vuonna 1980 Itävallassa ja ehti pitkän uransa aikana ajaa 187 kilpailua, muun muassa Mika Häkkisen tallitoverina vuonna 1995. Sitten paljon näiden kuvien jälkeen. Kyllä, ja niitä harvinaisia miehiä, joka sitten urallaan onnistui voittamaan sekä Formula 1 maailmanmestaruuden että Champ Car-mestaruuden Amerikan mantereella. Ja ei niitä kovin montaa ole sellaista kuljettajaa, jotka ovat vastaavaan saavutukseen yltäneet. Mario Andretti taitaa sitten olla toinen. Hän on ja oli ja teki tuon saavutuksen paljon ennen Nigel Mansellia. Aivan. Ja nyt jälleen. Siinä on edelleen tuo Ricardo Patrese Eddie Cheever kaksinkamppailu tällä hetkellä mielestäni edelleen miehet taistelevat sijoista 4 ja 5. Renault-kuljettajien väli on jo vähän venähtänyt suuremmaksi, mutta niin näyttää olevan nyt myöskin Mario Andretin ja Keke Rosbergin välinen ero. Mä luulen, että siinä Keke prässäsi vähän aikaa Andrettia ja kun ajetaan näissä olosuhteissa pitkään aivan toisen takakontissa kiinni, niin siinä on se vaara, että moottori kuumenee liikaa ja pitää välillä jättää vähän rakoa, että moottori saa ilmaa eikä yli kuumene. Ja esimerkiksi tämä Renault-kaksikko eivät hekään ajaa ihan toinen toistensa perässä kiinni, vaan siinä on just tommonen sopiva rako välissä ja siitä pystyisi vähän tarkkailemaan, mutta kyllä aina näyttäisi nyt jälleen kerran olevan se tilanne, että Keke yrittää ainakin päästä tuohon Andretin imuun ja Kekellähän olisi kaikkein tärkeintä se, että hän olisi kilpailussa vähintään 5. Se nimittäin silloin varmistaisi 100% sen, että hänestä kruunataan kauden 82 maailmanmestari. Ja ainoa mies, joka voi sen estää, on John Watson.
Mutta ei ole näkynyt kuvissa lainkaan. Ei ole toistaiseksi ollut kuvissa ja ennen kaikkea... Vilahtiko juuri siinä? Nyt siellä on vaikeuksia numerolla 26. Jacques Lafitte. Jacques Lafitte. Toinen Ligier-tallin autoista jää radan reunaan. Näin Jacques Lafitte, kokenut kuljettaja, 38 vuotta hänelläkin jo ikää. Hän parkkeeraa tuonne ja varmasti voi ehkä huokaista helpotuksesta, että tämä tuskien taival tässä armottomassa kuumuudessa päättyy nyt sitten vaikkapa tekniseen vikaan. Siellä menee Andretti ja Keke Rosberg hiillostaa takana. Tässä Andretti. Kaiken kaikkiaan niin kuin taisit jo mainita vai otitko jo esille sen, että kaiken kaikkiaan tällä kaudella 15 kilpailua on ajettu ja tämä on 16, 11 parasta lasketaan M-pisteeseen. Joo, se on ollut tämän kauden henkeä jo muutaman kauden se tilanne, että ajettavista osakilpailusta vain 11 parasta tulosta otetaan huomioon, kun lasketaan yhteen nuo kuljettajien MM-sarjan pisteet. Ja mikä on mielenkiintoista on se, että vaikka 16 kisasta 11 otetaan huomioon, niin yhdelläkään kuljettajalla ei tule tuo 11 kilpailua tämän kauden aikana täyteen samalla kun René Arnoux heittää. Ja Watson tulee sieltä takaa tuolla punavalkoisella autolla ja nyt on Keke liipasimella. Siinä menee Mario Andretti, sitten Keke Rosberg ja John Watson on vaarallisen lähellä jo. Ja Watsonilla on mahdollisuudet maailmanmestaruuteen ainoastaan, jos hän voittaa ja Keke ei ole 5. Kyllä, juuri näin. Niin oli se, piti sanoa, että vaikka 11 kilpailua otetaan huomioon, niin ennen tätä kilpailua Keke Rosbergilla on 9 sellaista kilpailua, missä hän on ajanut pisteille. Toisena oleva Didier Pironi, hänellä on 7 kilpailua. Kolmantena oleva John Watson, niin ikään hänellä on vain 7 kilpailua, mistä hän on saanut pisteitä. Alain Prost, joka ennen tätä päivää oli 4. Hänellä on vain 5 kilpailua, mistä hän on ottanut pisteitä. Eli aikanaan kun tuo pistejärjestelmä oli tuo mikä oli, niin se perustui paljolti siihen, että oli realismia todeta, että autojen luotettavuus oli vielä niin kaukana hyvästä, että katsottiin viisaammaksi luoda tällainen systeemi, että vain 11 parasta kilpailua otetaan huomioon. Watson starttasi siis 9. lähtöruudusta ja on liimautunut nyt 7. olevan Keke Rosbergin kantaan ja vaarallisen lähellä mentiin jo välillä. Mutta Keke kyllä tietää varmasti hyvin tuon tilanteen ja katsoo peileihin, mutta tämä on vielä neitseellisessä vaiheessa tämä kilpailu. Nyt pitää ajatella myöskin kestävyyttä, erityisesti auton kestävyyttä. Ja siellä Nigel Mansell antaa kommentteja nyt sitten jenkkiyhtiön haastattelussa. Andretti, Rosberg, Watson. Siinä on nyt se kaikkein jännittävin taistelupari, jossa järjestys voi vielä keikahtaa minkälaiseksi tahansa. Andretti on siis tässä vaiheessa 6. Keke 7, Watson 8, mikäli ihan oikein tuota järjestystä tuosta muistelen. Andretti menee se on juuri näin, Matti. Siinä Keke on tällä hetkellä 7. ja Watson 8. ja Andretti ajaa siinä Keken edellä 6. sijalla. Ja täällä menee kärkikaksikko Arnoux Prost. Arnouxlla on Monzan voitto taskussa 2 viikon takaa ja nälkeä olisi vielä pistää sinetti tämän kauden päätteeksi. Nimittäin Arnoux on allekirjoittanut sopimuksen Ferrarille 2 viikkoa sitten Monzan kilpailun yhteydessä. Hän jättää Renault-tallin ja haluaisi varmasti jättää hienolla sinetillä voittamalla vielä tämän kilpailun, mutta hänen edessään on Alain Prost. Nyt siinä on siinä Prost ahdistelee Arnouta kyllä nyt siihen malliin, että Alain Prost haluaa päästä kilpailussa kärkeen. Vai onko toisinpäin niin, että Prost siellä johtaa ja Arnoux on toisena? Onko siinä kenties tapahtunut? Seurataanpa suurella mielenkiinnolla tätä. Joka tapauksessa Keke tässä ja Watson tulee aivan imuun. Kerrotaan se, että Alain Prostin numero on 15 ja René Arnoux on 16. Ja jos tuolta nyt vaan nuo numerot näkyisi vähän paremmin, niin Williamsille täytyy hattua nostaa. Tuossa Williams-auton sekä nokassa että kyljessä tuo numero näkyy mainiosti. Samoin McLarenilla kyllä. Tuossa näkyy tuo Watsonin numero 7 kyllä. Kohtuullisen hyvin. Ja Renault-autoissa se loistaa lähinnä tuolla takasiivekkeessä ja näistä kuvista sitä saa suurella kiikarilla hakea eikä silti löydy. Aivan. Joo, näillä silmillä ei näe.
Muuta kuin kakkulaa Joo, vaihtamalla. lähinnä mielestäni Rene Arnoux ajaa täysin valkoisella kypärällä ja Alain Prostilla on nuo trikolorin värit. Ja nyt John Watson! Se tapahtui kohtuullisen helpolla vielä. Kyllä, mutta eihän siinä ole mitään menetettävää. Ei, ja täytyy vielä muistaa se, että Keken kannattaa tässä kuitenkin pelaa aika lailla niin kuin varman päälle tätä peliä ja huolehtia siitä, että tuo autonsa aina maaliin asti. Se on paljon tärkeämpää tässä tilanteessa. Ja ikään kuin tarkkailla tilannetta, ja nyt hänellä on siihen tilaisuus. Hän tietää, missä John Watson rataa kiertää, ja jos ei John Watson pysty nousemaan ihan tuonne kärkeen, niin se sitten riittää Kekelle. Aika hyvin on kyllä Mario Andretti pystynyt pitämään hyvän rytmin päällä. Ja nyt sitten on mielenkiintoista katsoa se, että mitä tapahtuu, kun John Watson liimautuu Mario Andrettin perään. Mutta ei vielä huolta. Sen sijaan siellä edellä vilahti jo Eddie Cheeverin ja Ricardo Patresen välinen kaksintaistelu. Onko Eddie Cheever jo onnistunut ohittamaan Patresen? Ohjaaja sitä meille ei nyt näköjään ehtinyt näyttää. Mutta pianhan se selviää, kun tätä kilpailua tässä katsotaan. Ei vielä. Kyllä siinä valkoinen Brabham ajaa edelleenkin tuossa. Ja jälleen Eddie Cheever tulee tuolta, mutta ei onnistu siinä ohituksessa. Sen sijaan Mario Andretti tulee hyvin lähelle. Watson siinä. Sitten Keke. Keke on 8. Kyllä, aika hyvin nipussa tuo porukka on tällä Erittäin hetkellä. hyvää kilpailua tarjoavat nämä suuret sankarit. Joo, ja se on mielenkiintoista muuten tällä kaudella ollut tuo McLaren-autojen tapa käyttää noita Michelinin renkaita. Yhdellä nopealla kierroksella on aika, jossa suuria vaikeuksia, mutta sitten kilpailussa, kun kilpailu on vähän tullut vanhemmaksi, niin renkaat ryhtyvät toimimaan paremmin ja paremmin. Ja jos ajatellaan, että kuitenkin esimerkiksi tämä porukka, Renault-porukka, ne ajaa täsmälleen samanmerkkisillä renkailla. Siinä numerolla 15, hyvä lähikuva kertoo meille, Prosthan siellä vie joukkoa. Joo. Ja hänen takanaan tulee sitten Rene Arnoux, Michele Alboreto, sitten Patrese, Eddie Cheever, John Watson ja Keke Roosberg. Oliko Mario Andretti, sanoinko Mario Andrettin? Mario Andretti tietysti on siellä sitten Watsonin edellä ja tuossa Evan takana. Onko niin, että todellakin Prost, on Arnoux, Alboreto, Patrese, Cheever, Andretti. Siinä 6 kärki, kun on 15 kierrosta ajettu. Mutta nyt kun katsomme tätä Watsonin menoa, niin oliko niin, että hänen edellään on sitten jo tässä Eddie näin Cheeveri. Eddie Cheever ja Kyllä. siinä edellä sitten myöskin tässä menee Michele Alboreto. Kyllä. Saamme hänet pitkästä aikaa tai oikeastaan ensimmäistä kertaa oikein kunnolla kuviin. Tämä italialainen Eli Prost, kolmantena. Arnoux, Alboreto. Ja niin kuin näkyy, niin Arnoun kypärä on täysin valkoinen. Ja tuolla Alain Prostilla on sitten vähän noin trikolorin värit siinä koristamassa hänen kypäränsä. Nyt tulee kierroksella varvattavaksi jo siellä irlantilainen Tommy Brunet, 24-vuotias kuljettaja. Lähti kilpailun viimeisestä lähtöruudusta numero 33, mutta vielä palaan tuohon äskeiseen havaintoon. Oliko mahdollisesti John Watson jo päässyt ohittamaan edessä ajaneen Mario Andretti? Saattoi olla. Pian varmasti saamme sitten lisää grafiikkaa. Tuossa menee nyt sitten Kyllä, siinä menee Watson. Siinä menee Watson ja ahdistelee nyt jo Patresea. Kyllä. Watsonilla on aivan hirveä vauhti päällä ja niin kuin kerroit näiden renkaiden ominaisuuksista, niin Sitä mukaan kun matka etenee ja radan pintaan jää enemmän kumia, niin näyttää siltä, että tämä McLaren-auto toimii Michelin renkailla paremmin ja paremmin. Sen sijaan Renault-talli, joka käyttää samaa rengasmerkkiä, niin he saavat ne yleensä toimimaan huomattavan paljon nopeammin. Ja nyt siinä Eddie Cheever yrittää vielä ankarasti päästä John Watsonista ohitse, mutta Watson onnistui. Watson onnistui jälleen parantamaan yhden sijaan. Ja kuka siellä oli? Oliko Derek Daly? Vaikutti, että oli toinen Williams-autoista ja näytti jääneen tuonne radan varteen aivan siihen kohtaan, missä täällä on herrat Ricardo Patrese. Kytkin teki temppunsa ja Ricardo Patresen kierrosten lukumääräksi jäi 17 ja hänen kohdaltaan kausi 82 on paketissa. Se oli harmillinen tilanne Patresen kannalta. Hän jää M-pisteissä 10. paikalle 21 pistettä, mutta Watsonin vauhti on kyllä ihailtavan kovaa. Hän tulee täällä ja hän on tässä vaiheessa 4. Hänen edellään on Alboreto, Arnoux ja Prost. Kyllä, ja John Watson tietää sen, että hänen on pakko painaa nyt niin kuin
oikea jalka suorana, jos hän haluaa kruunata tämän kauden maailmanmestarina, niin on pakko painaa nyt ihan tosissaan, eikä antaa aikaa milliäkään periksi. Välittämättä siitä, mitä Keke Roosberg tekee tuolla takana, ja hän tietysti luottaa nyt omiin mahdollisuuksiinsa. Auto näyttää kulkevan kuin siivillä erittäin hyvin. Watson on motivoitunut, ajaa hurjalla tempolla, ja täällä taistellaan nyt kilpailun kakkospaikasta. Kyllä, siinä René Arnoux yrittää mennä karkuun ja Michele Alboreto tulee perässä, ja Michele Alboreton kohdalla täytyy todeta, että kertaakaan aikaisemmin italialaiskuljettaja ei ole Grand Prix-kilpailuja vielä voittanut, ja tietysti sekin on yksi ajatus, joka takoo miellyttävän Alboreton päässä tällä hetkellä. Nuori italialainen. Nyt 26. Grand Prix John Watsonilla. Niitä on jo huomattavasti enemmän. Ja hän ajaa nyt tuolla. Siellä on kuutosmutka tuolla noin. Ja sitten ollaan jo aika pian jälleen lähtösuoralla. Ja katsotaan, miten tilanteet kehittyvät. Pystyykö Watson pian jo liimautumaan jälleen yhden edessä olevan kuljettajan taakse parantaakseen asetelmia. Täällähän nämä turva-asiat ovat puhuttaneet ja puhuttivat edellisten päivien aikana todella paljon. Bernie Ecclestone joutui lyömään nyrkin pöytään, koska siellä ei turvamiehet, he eivät yksinkertaisesti olleet ajan tasalla. Aina kun siellä tapahtui joku ulosajo, niin kesti luvattoman kauan ennen kuin yksikään turvamies liikahti paikaltaan. Ja sitten päädyttiin jopa sen tyyppiseen ratkaisuun lauantai-päivän aikana, jossa jos joku auto ajaa ulos, niin punainen lippu nostetaan välittömästi. Aina keskeytettiin, ja niitä katkoksia oli kyllä harmillisen runsaasti, jolla varmistettiin se, että tuo turvajärjestelmä toimii ja kuljettajat pystyvät levollisin mielin keskittymään jokaisen mutkan läpiajoon. Nimittäin tuolta näiden betonimuurien reunan yli on paikkapaikoin äärettömän hankala nähdä, mitä siellä toisella puolella sitten mutkaa on ja mitä sieltä löytyy. Ja tässä suhteessa onneksi mitään todellisia vaaramomentteja ei nähty. Yhden kerran muistan, kuinka itsekin hyökkäsin betonimuurin taakse, kun Jean-Pierre Jarier ajoi pahasti seinään ja etupyörä lähti irti ja lähti rajulla tavalla pomppimaan suoraan kohden katsomo-osaa, missä itsekin olin, tai lehdistöaluetta. Mutta onneksi se pysähtyi siihen betonimuuriin eikä enää kimmonut sieltä sitten katsomoalueelle. Se oli hyvin vaarallisen oloinen tilanne, ja sittemmin monien näiden kaikkien vuosien aikana nyt sieltä tulee Arnoux varikolle. Renkaathan on vaijereilla kiinni, ne eivät enää irtoa, eivät sitten kovimmassakaan tilanteessa. Tämähän tietää nyt sitä, että Watson nousee pykälää korkeammalle ja Keke Roosberg yhtä lailla nousee pykälää korkeammalle. Arnoux kakkospaikalta varikolle. Uutta rengasta alle, turbomoottorein tai ahtimin varustettu Renault on tässä näin, mutta näyttää kovin levolliselta tuo puuhastelu. Viittaa siihen, että on ongelmia, ja otetaan siellä moottorin katetta otettiin siitä autosta irti, ja viittaa siihen, että kyseessä on joku muu kuin vain normaali varikkopysähdys. Ja tuossa täytyy todeta, hyvät katselijat, kun katsotte tätä porukkaa, joka tuon auton äärellä pyörii, niin kaudella 2007 tuossa asussa ei olisi päässyt yksikään mekaanikko muualle kuin hotelli uima-altaalle. Aivan. Täällä ollaan teepaidoissa ja shortseissa, niin kuin näkyy. Kyllä. Todella niin kuin polttoaineherkkyys, kaikki tällaiset tulipalovaarat ovat ilmeisiä, vaikkakaan tankkausta ei 82 ollut, mutta siitä huolimatta vaarallisten elementtien ja vaarallisten asioiden kanssa ollaan tekemisissä. Mario Andretti. Ja kuinka pitkään sitten kestää Mario Andretin taival? Ankaralla tempolla hän puhaltaa eteenpäin ja René Arnoux istuu siellä ja toivoo parasta, että vielä voitaisiin lähteä liikkeelle, mutta huonolta näyttää. Siellä menee Watson ja täällä tulee Andretti ja Keke Roosberg. Kekellä siis M-pistetaulukossa johtopaikka, ajettu 15 kilpailua, 44 pistettä. Hänen takanaan jaetulla samalla pistemäärällä 39 pistettä Didier Pironi ja John Watson. Ja nyt nähdään tuo tilanne sitten, kun 21 kierrosta on ajettu. Niin itse asiassa tässä on
Väärät pisteet, oikeat pisteet on 42 Keke Roosbergille, Didier Pironilla on tuo 39 ja John Watsonilla 33. Ja nyt sitten jännitetään, minkälaiseksi tuo pistetaulukko kaiken kaikkiaan muotoutuu vielä tämän kilpailun jälkeen. Ja samalla kun katsomme näitä laajoja kuvia tässä, niin on hyvä todeta myöskin Keke Roosbergin kausi 82. Ensimmäinen kilpailu Williams Fordilla ajettiin Etelä-Afrikassa. Siellä Keke oli 5. Toinen kilpailu Brasiliassa, hän tuli maaliin toisena, mutta hänet hylättiin. Vauhti oli kuitenkin kovaa. USA Long Beach ja Belgia. Zolderin kilpailu. Keke toinen. Zolderissa Keke taisteli pitkään voitosta, mutta ei päässyt vielä. Siellä John Watson otti niskalenkin aivan viimeisillä kierroksilla ja nirhasi Keken haaveen. Yhteen ajo Monakossa. 4. tila tuli USA Detroitin kilpailussa. Vaihdelaatikko petti tuolla Kanadan osakilpailussa. Keke oli 8. Hollannissa Keke oli 3. jälleen palkintokorokkeelle. Polttoainejärjestelmä petti Silverstonein kilpailussa samaisena vuonna, eli eletään tätä vuotta 82. Ranskan kilpailussa Keke oli 5. Paul Ricardin radalla Le Castelliessa. Ja Prostille nopein kierrosaika nyt täällä kauden päätöskilpailussa. Saksassa Hockenheimissa jälleen Keke palkintokorokkeella 3. Itävallassa 2. Ja sitten se odotettu ensimmäinen voitto, se tuli kuukausi sitten ennen tätä kilpailua. Sveitsin Grand Prix, Ranskan Dijonin radalla, hienon kilpailun jälkeen. Italian Monzassa toiveet murenivat. Kekellä oli mahdollisuus varmistaa maailmanmestaruus jo Monzassa, mutta siellä mikään ei mennyt putkeen. Hän oli 8. Ja nyt sitten ajetaan tätä Las Vegasin kilpailua. Ja mikä mielenkiintoisinta, yhtään kilpailua Keke ei koko urallaan ole voittanut paalupaikalta. Ja tämänkin paalupaikan, minkä hän ajoi kaudella 82 Isossa Britanniassa Brands Hatchissa, Keke oli polttoainejärjestelmän rikkouduttua 13. Lähti paalupaikalta. Siinä Mario Andretti ohitti Tommy Byrnen kierroksella ja Keke taisi tehdä saman tempun heti kohta jenkkikuljettajan perään. Ja tässä painavat sitten Mario Andretti ja Keke Roosberg peräkkäin rataa ympäri ja kierroksia on nyt ajettu 23 tai 24, ihan tarkkaa lukua en pysty kertomaan, mutta 22-23 kierrosta on tässä kohtaa lakkirissa ja toistaiseksi keskeyttäneitä kuljettajia on jo 4. Jacques Lafitte, Nigel Mansell, Ricardo Patrese ja René Arnoux ovat kaikki joutuneet jättämään kilpailun kesken. Las Vegasiin kiirehti syyskuun viimeisinä päivinä, jolloin tätä kilpailua ajettiin melkoinen joukko myöskin suomalaismediaa ensimmäisen kerran oikeastaan koko kauden aikana ja viimeistään tässä vaiheessa sitten eri puolilla alettiin uskoa siihen, että Keke on kovan luokan kuljettaja. Hän on todellakin voittamassa maailmanmestaruuden Formula 1 ja tämä kilpailu oli käänteen tekevä, voisi sanoa suomalaisessa urheiluhistoriassa, erityisesti autourheiluhistoriassa. Autourheilu nousi sille jalustalle, mille Keke olisi toivonut jo autourheilun sijoittuneen monia vuosia aiemmin. Ja mikäli oikein muistan, Keken ajoura kesti jo tähän päivään asti noin 18 vuotta. Hän ajoi eri puolilla maailmaa ja teki uraa nimenomaan kuninkuusluokan maailmanmestaruuden eteen. Ja nyt me olemme todistamassa tätä hienoa näytelmää, miten Keke sen tekee ja miten Keke sen otti. Mario Andretti nyt liipasimella. Kekehän oli vuonna 1982 koko sarjan tasaväkisin kuljettaja. Eli maailmanmestaruuden tavoittelussa ei voida millään tavalla puhua sattuman summasta. Kyllä se oli tekemällä tehtyä loistavan hyvän työn jälkeen. Keke on tässä tilanteessa taistelemassa maailmanmestaruudesta. Ja mielenkiintoista on nähdä, kuinka jälleen sitten ajamalla tehdään historiaa. Mario Andretti todella tiukan liipasimen päässä siinä ja nyt sitten on vain ajan kysymys, koska jenkkikuljettajasta päästään ohi. Millä tavalla se syntyy, sen meille pian varmasti kuva kertoo. Täällä menee Alain Prost ja hän johtaa kilpailua.
Ja todellakin kun verrataan Formula 1 tapahtumiin, kaikkien näiden hienojen kuvien ja tapahtumien jälkeiseen aikaan, niin vastaavaa ei kovin montaa kertaa ole koettu, että saman vuoden aikana ennen tätä 10 eri kuljettajaa on voittanut. Prost 2 kilpailua, Niki Lauda 2 kilpailua, Didier Pironi 2 kilpailua, John Watson 2 kilpailua, niin ikään myöskin René Arnoux 2 kilpailua. Mutta sitten yksittäisinä voittajina Ricardo Patrese, Nelson Piquet, Patrick Tambay, Elio De Angelis. Huima voitto, vaikka Lotus on ollut kaikella tavalla aika lailla vaisu ja hiihdellyt siellä peräpäässä, niin tuo Itävallan Elio De Angeliksen ja Keke Rosbergin huima kaksintaistelu, niin että siellä oli vain 0,05 ero maalissa. Se on piirtynyt historiaan yhtenä hienoimmista kaksintaistelusta aivan ruutulipulle asti. Se oli myöskin Elio De Angeliksen uran yksi ehdottomista helmistä. Keke ei siellä vielä voittoon yltänyt, mutta sitten parisen viikkoa myöhemmin tuolla Sveitsin Grand Prixssä Keke otti sitten kaudella 82 tuon ensimmäisen voittonsa ja sehän nähtiin myöskin MTV3 Max-kanavalla varsinaisena klassikkokilpailuna. Mutta jos jostakin voidaan puhua klassikkokilpailuna, niin tämä on sitä, mitä parhaimmassa määrin. Kyllä. Se on jännä, kun katsoo noiden autojen aerodynaamisia ratkaisuja, niin siellä on muutamat autot kiertää rataa, jossa tuskin on etusiipiä lainkaan. Ja jos ajatellaan, kuinka syherrö tämä Las Vegasin Caesar-palasin parkkipaikka ratana on, niin luulisin, että siellä tarvittaisiin kaikki mahdolliset siivet, mitä tuohon autoon voidaan kiinnittää, jotta pito olisi paras mahdollinen. Niin siitä huolimatta vaan jotkut ratkaisut ovat sellaisia, että joitakin etusiipiä ei oikein voi kunnolla etusiiviksi sanoa. Tuntuu melkein, että ne on enemmän koristeet kuin etusiivit. Toki täytyy aina myös... Katos! Oi, siinä lähtee Andrettilta lipeä auto. Se lähtikö Rukkanen kädestä? Se lähti kyllä, kun nappihousuista. Oi, ja menee aika pitkälle vielä tuonne hiekalle, ja sehän on siinä sitten peli pelattu. Molemmat Ferrarit poissa pelistä. Aika nolo juttu Mario Andrettille kotikisassa vielä. Jenkkiyleisön silmi edes tekee tuollaisen, ei nyt ihan alokasmaisen, mutta lähestulko alokasmaisen virheen. Mutta ehkä siihen vaikutti se, että Keke prässäsi aika lailla koko ajan siinä ja vanhalla mestarilla oli silmät sekä suoraan eteenpäin, että välillä tuijotti peilejä koko ajan, että miltä puolelta suomalainen sieltä pyrkii ohitse ja sitten kävi näin. Tässä ja saadaan nähdä tuo uudestaan. Näin lähestytään tätä mutkaa ja oi, se vaan karkaa. Se lähtee siitä luisuun ja sitten hän löysää jarrua ja sitten mennäänkin jo niin sanotusti tavoittamattomalle alustalle, eli sieltä ei ole minkäänlaista paluuta ja vielä kerran pääsemme katsomaan tätä, no ei juuri kovin hyvällä kuvakulmalla, näkyykö se täältä vähän paremmin. Tuossa noin, Keke on ihan lähellä ja siinä se lähtee sitten takapää liukuun ja saman tien hartialukko, kaikki pyörät lukossa ja ollaan hiekalla. Mario Andretti poissa pelistä, John Watson menee täällä ja John Watson on tässä vaiheessa kilpailua kolmantena. Hänen edellään Prost, onko niin, että hän on neljäntenä? Prost, Alboreto, Arnoux on siis varikolla. Arnoux on keskeyttänyt, Arnoux on jo keskeyttänyt. Joo, siellä on ainakin Alain Prost ja Michele Alboreto hänen edellään. Eddie Cheeveristä en ole ihan varma, mutta saattaa olla, että myöskin Eddie Cheever, sääli vain, ettei me ole saaneet kuvaa tuosta kärkiporukasta nyt vähän aikaa. Taisi olla aiemmin, jos se Eddie Cheeverin ohitus, että Watson on kolmantena tässä vaiheessa. Kyllä kieltämättä ohjaaja näytti meille aika pitkään nimenomaan Kekeä ja Mario Andretin välistä, Keken ja Andretin välistä taistelua. Ja ei mikään ihme, kyllähän ohjaaja tietää sen, että tämä mies on mitä suurimmalla todennäköisyydellä tässä vaiheessa kisaa matkalla kohti Formula 1 maailmanmestaruutta. Ja se on se syy, että olemme saaneet hänen ajosuorituksistaan nauttia. Täältä painaa sitten John Watson autossa numero 7, tallikaveri Niki Lauda. Häntä ei ole paljon kuvissa näkynyt. Lauda kyllä on mukana kilpailussa ja kiertää rataa, mutta ohjaaja tietää sen, että Laudan mahdollisuudet maailmanmestaruuteen ovat 0. Mutta sen sijaan John Watsonilla ne mahdollisuudet ovat ja täällä menee sitten kilpailua johtava... Watson menee, siellä on... Siellä kilpailua johtava Alain Prost on ohittamassa siinä kierroksella
toisen Alfa Romeon. Kumpi siellä mahtaa olla Alfa Romeo? Siellä on joko Andrea De Cesaris tai Bruno Giacomelli, jompikumpi. Cesareksen numero on 22 ja Bruno Giacomellin numero on 23, ja kunhan nyt saataisiin joku sopiva lähikuva tilanteesta. Nyt on kyllä ohjaaja hakee kameralla autoja hetken aikaa. Ja siellä menee nyt Alfa Romeo tuossa ja Alain Prost hakee ohituspaikkaa. Näin siellä on numero 23 ja se on Giacomelli. Joo. 30-vuotias italialainen Bruno Giacomelli ja sitten täältä tulee myöskin Watson. Ja siinä edessä on sitten numerolla 22 Andrea De Cesaris. Kierroksella ohitettavia niin ikään. Niki Lauda, kaksinkertainen maailmanmestari, starttasi tähän kauden päätöskilpailun 13. lähtöruudusta ja Elio De Angelis. Elio De Angelis keskeyttää tuonne. Eikä tarvitse paljon arvuutella, mikä on keskeytyksen syy. Se on ilmiselvästi moottoririkko. Lotus Ford, molemmat Lotus-autot jäävät radan reunaan. Ensin Nigel Mansell ja nyt Elio De Angelis. Elio De Angeliksen urahan koki järkyttävän kohtalonsa vuonna 1986. Aika jännä juttu muuten, että sinne ei juokse yksikään mies sammutussysteemit käsissään, vaan siellä auto savuaa mitä savuaa yksinään ja kaikki vaan ihmettelee ympärillä. Ja öljyt tulee pihalle sieltä. Kyllä. Tästä voisi sanoa, että olet aivan oikeassa, moottoririkko. Kyllä. Niin, Elio De Angeliksen kohtaloksi koitui vakava ulosajo-onnettomuus Paul Ricardin radalla testeissä. Hän kuoli 28-vuotiaana vuonna 1986 ja se oli formulamaailmaa järkyttävä tilanne. Siellä menee nyt sitten, onko nimenomaan tuossa Niki Lauda? Enpäs nyt nähnyt tuota numeroa oikein. Ei, on numero 8 ja hän ohittaa siellä Andrea De Cesariksen. Kyllä. Siitä saimme myöskin Niki Laudan vihdoin kuviin tällä punavalkoisella McLarenilla ja siellä Andrea De Cesaris ei näytäkään luovuttavan kovin helpolla. 2 punavalkoista autoa, toinen Alfa Romeo ja toinen on McLaren. Ja rinta rinnan mennään siellä aivan hurjaa taistelua, kaksintaistelua. Ja siellä otetaan miehestä mittaa oikein huolella. Yllättävän hyvin pystyi pitämään Andrea De Cesaris, vaikka oli tuolla radan ihan sisäreunassa, joka oli vähän likaisempi pinnaltaan, niin siitä huolimatta pystyi pitämään Niki Laudan takana. Mutta Niki Lauda vanhana kettuna tietysti ajatteli, että odotetaan parempaa hetkeä ja sitten puristetaan ohi, jos puristetaan. Kauden aikaisemmissa kilpailussa monet muutkin kovaluokan tähdet, heidän joukossaan muun muassa Keke Rosberg, ovat joutuneet kokemaan tämän Andrea De Cesariksen häikäilemättömän tavan ajaa. Hän tekee tietyllä tavalla omaa uraansa. Aikanaan tunnettiin romukallena. Hän romutti enemmän autoja kuin oli kaudessa kilpailuja. Ja se mikä oli Kekelle karvain muisto Andrea De Cesariksesta oli niin sanottu läheltä piti tilanne juuri hänen ensimmäiseen voittoonsa johtaneessa kilpailussa tuolla Dijonin radalla Ranskassa. Siellä Keke yksinkertaisesti tunki Andrea De Cesariksen, kun hän ei antanut tietä. Hän tunki italialaisen sivuun ja se oli pakkorako. Silloin Andrea De Cesaris joutui antamaan tietä ja Keke pääsi puhtaalle kierrokselle ja voitti siellä tuon kilpailun. Mutta kyllä Andrea De Cesaris näyttää olevan todella kuuma ja häikäilemätön kilpailija. Ei anna tietä. Kaksinkertainen maailmanmestari Niki Lauda pahtaa siellä takana ja tulee rinnalle ja on jo välillä ohitse, mutta Andrea De Cesaris päättää kuitata. Ja siellä Prost. Edelleenkin De Cesaris ja takana Niki Lauda. Ja nyt on kierroksia ajettu 30 ja tässä kilpailussa ajetaan yhteensä 75 kierrosta, että lähestytään kovaa vauhtia kilpailun puolta väliä. Paksusti jää mustaa kumia näihin kovempiin jyrkempiin mutkiin tästä kilpailusta, nimenomaan näiden autojen renkaista. 3 rengasmerkkiä hän on mukana, Goodyear, Michelin ja sitten Pirelli.
Alfa Romeo vastaan McLaren. Ja McLaren autossa Fordin moottori siellä takana, samoin kuin Williams-autoissa. Vapaasti hengittäviä ovat nämä molemmat autot, jotka täällä menevät. Käsittääkseni myöskin Alfa Romeo vapaasti hengittävällä moottorilla. Tehdäänpä pieni tarkistus vielä siellä. Alfa Romeo. Joo, kyllä. Kyllä vapaasti hengittävä Alfa Romeo 3-litrainen V12-kone. Elettiin sitä aikaa, että aika monet koneista oli myöskin 12-sylinterisiä koneita. Muun muassa Matralla oli sellainen, Alfa Romeolla oli sellainen ja Ligierillä oli sellainen. Eli no ei, Ligierillä, hetkinen, tarkistetaanpa sekin. Ja Ligierillä oli niin ikään kyllä V12, eli 12-sylinterinen kone. Ja sitten näitä tällaisia tallia, joilla tuo homma oli, ja uskottiin siihen, että Ford Cosworth DFF 3-litrainen V8 on se ainoa oikea ratkaisu, ja sillä on Williams-talli tämän kauden porskutellut menemään, ja vaikka aika monella radalla on jouduttu antamaan tasoitusta näille turbokoneille, niin sitten näillä syheröillä radoilla, niin se on ollut mainio kone edelleen, vaikka kuljettajat itse vähän väliä aina toistavat sitä, että kun olisi vähän enemmän voimaa käytettävissä. Ja tämä kaksikamppailu sen kun vaan jatkuu. Ja nyt se onnistuu. Nyt se onnistuu. Niki Lauda pistää siitä näin. Ja meneekö menojaan vai vieläkö haastaa? No nyt siinä tulee sitä eroa jo sen verran, että ei taida enää Andrea de Cesaris ehtiä tuohon kiihdytykseen mukaan. Ja nyt tuo taulu kertoo meille, että kierroksia on ajettu 33. Ja Alain Prosti nopein kierros 1.20 ja rapiat päälle nimenomaan kierroksella 33. Ja täytyy aina muistaa se, että noita nopeampia kierroksia ajetaan sen takia, että autot kevenevät koko ajan ja tätä kautta tulee mahdollisuus ajaa nopeampia kierroksia. Radanpinta ajaa enemmän kumia, se niin ikään edesauttaa noiden nopeimpien kierroksien ajamista. Eli nyt olemme hyvin lähellä puolta väliä tätä kilpailua. Kauden viimeistä osakilpailua täältä Las Vegasista, Yhdysvalloista, joka tulee ratkaisemaan tämän kauden 82 kuljettajan maailmanmestaruuden. Siellä vilahti jälleen Keke Rosberg ja täällä menee sitten Niki Lauda. Numerolla 8 Niki Lauda, McLaren kuljettaja. Niki Laudalle tämä on 10. kausi jo Formula 1:ssä. Vuoden 75 ja 77 maailmanmestari ja ajoi urallaan kaiken kaikkiaan 171 Grand Prix-kilpailua. 3. mestaruuden Niki Lauda voittaa sitten vuonna 1984, 2 vuoden kuluttua. Prost kurvailee vielä täydellä teholla ja tempolla, kestää hyvin kuumuuden, niin mies kuin auto, mutta se on aivan varmaa, että turbo hehkuu kirkkaan punaisena tuolla moottoritilan kyljessä, niin kuin varmasti koko moottori hehkuu punaisena. On tämä niin armotonta rääkkiä. Radan pinta siis noin 60 astetta. Sen nämä miehet varmasti joutuvat kovimmalla mahdollisella tavalla kokemaan. Ja kenen kunto kestää sitten aivan maaliin asti? Kuka ja ketkä ovat ne, jotka nousevat palkintokorokkeelle ja sijoittuvat tämän pisteille? Vieläkin olemme aika lailla varhaisessa vaiheessa arvioimaan sitä. Kilpailu on, niin kuin Erkki Mustakari totesi, noin puolivälissä. Ja Keke vetää siellä. Williamsista löytyy potkua. Reunat, sivulla olevat reunat laahaavat maata, eli ilmanohjaimet supistavat tuota alla olevaa ilmaa niin, että se imee auton radan pintaan ja sitä kautta saadaan maksimaalinen pito mahdollisimman moneen kohtaan tällä radalla. Tämä on ainutlaatuinen rata ja tämän kauden jälkeen ei sitten enää kilpailtu tällä parkkialueella. Prost, Alboreto, Watson, Siever, Rosberg 5. Ja Watsonin ero kärkeen kuitenkin melkein puoli minuuttia, eli runsaat 27 sekuntia ja on se aika kova urakka nyt John Watsonille tapella tämän kilpailun voitosta. Toki emme voi tietää, mitä siellä kärjessä tulee vielä tapahtumaan ennen kuin nämä kaikki kierrokset on saatu ajetuksia. Kuten olemme nähneet, niin René Arnoux
Toinen Renault-kuljettajista on jo joutunut jättämään kilpailun kesken, ja vaikka Alain Prost siellä kärjessä hyvin näyttää edelleen vetävän, niin mistä sen tietää, mitä hänelle tapahtuu. Ja sitten siellä on enää sen jälkeen, jos Prostille jotain tapahtuu, niin ainoastaan Michele Alboreto John Watsonin edessä. Ja toki me tiedämme sen, että vaikka John Watson tämä kilpailu voittaisi, niin Kekeille maailmanmestaruuteen riittää tästä kilpailusta 5. sija. Siellä vilahti kuvissa myöskin autolla numero 35 ajava 28-vuotias brittikuljettaja Toleman Hart. Turboratkaisulla varustettu auto. Hän on Derek Warwick. Derek Warwick, joka pahtaa siellä nyt, mutta ei ole suurempia toiveita hänellä sijoittua M-pisteille. Hän on aika lailla kaukana ja hänet varvataan siellä pian kierroksella. Derek Warwick, tämän kauden pistesaldoa kun kokonaisuudessaan katsotaan, niin eipä sieltä juuri hänen nimeänsä löydy. Derek Warwick Tolemanilla ei ole saalistanut yhtään M-pistettä. Eli ei ole kertaakaan yltänyt 6 nopeamman joukkoon eri osakilpailuissa. Eli kyllähän noita aika monta miestä on. Siellä on peräti 26 miestä, jotka ovat keränneet pisteitä tämän kauden aikana. Heistä viimeisenä Chico Serra. Kyllä. Fittipaldin autolla. Kyllä. Näin menee siellä Michele Alboreto. Hän ajaa numerolla 3 ja Tyrelli on yllättävän vahvassa iskussa täällä Las Vegasin radalla, sisäpälisin radalla. Jo perjantain vapaissa harjoituksissa monet hieraisivat silmiään, niin kuin Kekekin sanoi, kas poikaa. Veti aika hyvän ajan. Oli silloin ensimmäisessä vapaissa harjoituksissa nopein. Kyllä. Ja siinä suhteessa tämä ei ole millään tavalla yllätys mukana oleville kuljettajille, että Tyrell kulkee näin hyvin myöskin tässä kilpailussa, sillä vapaissa harjoituksissa ajettiin myöskin raskalla polttoainekuormalla. Ei pelkästään ihan kevyellä autolla hakien aika-ajoon parasta sijoitusta, vaan siellä ajettiin myöskin kilpailuvarusteisella autolla. Alboreto oli aika-ajossa 3. ja nyt hienosti tässä vaiheessa toisena. Joo, ja Alboreton taidoista kertoo nimenomaan se, että hän oli todellakin aika-ajossa 3. ja lähti tähän kilpailuun 3. lähtöruudusta, kun tallikaveri Brian Henton oli vasta 19 aika-ajossa, ja se kertoo sen, että kyllä italialainen Alboreto on rattimies parhaasta päästä. Talli on tehnyt kaiken mahdollisen satsauksen Alboreton menestyksen eteen nimenomaan tässä kilpailussa. Ja tuossa vierellähän tuo komea Caesar Palacein betonipunkkeri näkyy. Valtavan suuri hotellikompleksi, jonka sisällä on sitten väriä vaikka muille jakaa, useita eri ravintoloita ja sadoittain tyylikkäitä hienoja huoneita, missä kaikki kuljettajat todellakin asuivat yhdessä ja samassa hotellissa ja viettivät sitten pientä vapaa-aikaansa muun muassa hotellin ison uima-altaan äärellä tyttöystävineen ja vaimoineen. Siellä oli hyvin riehakas ja voi sanoa, että näin maalikonkin silmään aika vaikuttava tunnelma, kun näkee nämä kuljettajat, aikamme suuret gladiaattorit, viettämässä pientä hauskaa. Muun muassa heidän mukanaan Bernie Ecclestone. Kyllä. No ei tässä kun katselee näitä kuvia täältä Las Vegasin parkkipaikalle rakennetulta radalta, niin ei tässä kyllä oikein mistään suuremmasta visuaalisesta nautinnosta voi puhua, kun katselee, että näiden syheröiden välissä ei oikeastaan ole mitään muuta kuin harmaata ruskehtavaa hiekkaa. Ja siinä kaikki. Ainoa väri, minkä tämä kilpailurata tarjoaa yleisölle, ovat lähinnä nuo mainoskyltit, joka omalla tavallaan on niin kovin tyypillistä Las Vegasillekin. Eihän siellä väriä ole oikeastaan missään, kun koko kaupunki on rakennettu keskelle erämaata, mutta sitten kun tulee ilta ja me emme näe tätä rumuutta, niin näemme vain nuo kirkkaat ja vilkkuvat ja liikkuvat valot, niin silloinhan Las Vegas on parhaimmillaan. Se on totta. Watson ajattelee varmasti myöskin näitä vilkkuvia valoja siellä ja toivoo, että edessä tapahtuisi pientä draamaa. Ja siinä nyt siellä Niki Lauda. Mutta kyseessä ei ole Keke, vaan Derek Dalyn ohittaminen. Onneksi näin. Williams-kuljettajasta mennään ohi ja Niki Lauda nousee 6. Derek Daly oli tuossa vaiheessa 6, mutta nyt siellä on Lauda. 7. on Daly. Derek Daly
Keken tallitoveri lähti tähän kilpailuun 14. lähtöruudusta. Ikä hänellä 29 vuotta ja kotimaa Britannia. Tuohon Derek Dalyyn liittyy hauska tarina, kun olin itse paikan päällä Monzassa edellisessä kilpailussa ja olimme sitten sen varikkoalueen ulkopuolella ja kun sitten pressipassilla olin sinne tunkemassa itteni jälleen tuonne varikkoalueelle, niin edessäni kulki Derek Daly Williamsin kuljettaja ajohaalareissa, mutta hänellä oli jäänyt tuo kuljettajille kuuluva passi jostain syystä jonnekin muualle kuin omaan kaulaansa ja italialaiset järjestysmiehet siellä sanovat, että tuolla punapäillä ei ole mitään asiaa varikolle. Mies yritti, Derek Daly yritti selittää vaan Williamsin kuljettajalle, että joo, niitä on riittänyt täällä näillä porteilla aamusta alkaen näitä Williamsin kuljettajia. Ja no kyllä siinä sitten asiasta selvittiin sillä lailla, että joku oli todistamassa, että ihan oikeasti kyseessä on Derek Daly ja Williams oli toinen kuljettaja, mutta aika hauska tilanne. Siihen aikaan ei ollut kännyköitä, että olisi voinut soittaa pienellä kännykällä vähän apuvoimia. Ja muutenkin ne tarinat, jotka liittyy Monzaan, miten erilaisilla konsteilla ihmiset ovat menneet kisapaikalle ilman pääsylippua, niin siitä voisi melkein oman kirjan kirjoittaa. Tulee vaan mieleen, että eräs tarjoilija, jolla oli tarjotin kädessä, siinä champagnepullo ja 2 lasia. Hän sanoi portilla, että hänet tilattiin tänne ja hänen pitäisi viedä nämä champagnejat jollekin tallipäällikölle ja mies kuuleman mukaan pääsi sisään. Heitti ilmeisesti champagnepullossa olleet vedet roskiksi ja meni sen jälkeen katsomaan seuraamaan kilpailuja. Toinen keventävä tarina kertoo rekasta, joka oli parkkeerattu aivan siihen Monzan portille. Ja sinne viitattiin sisään kaikkia moottoripyöriä. Ja niitä tuli 20 pyörää sinne ja ne maksoi kaikki oman parkkilipun siinä. Ja sitten lähdettiin kisaa katsomaan ja kun tultiin kisan jälkeen pois, niin ei ollut rekkaa enää. Eikä moottoripyöriä. Eikä moottoripyöriä. Vain Monzassa voi olla tämän tyyppisiä legendaarisia tarinoita. Kyllä. Ja tämä tarina on tosi. Kyllä. Mutta jälleen Las Vegasin kauden päätöskilpailuun. 16 osakilpailu. Pahtavan auringon alla mennään ja siellä menee Niki Lauda. Niki Lauda siis tässä vaiheessa jo pisteen syrjässä kiinni. Hän on 6. ja tavoitteet tietysti McLaren tallilla on tässäkin kilpailussa nousta vielä mahdollisimman korkealle. Ja Watson siellä edessä yrittää raivata tietä jopa niin, että hän pystyisi voittamaan. Ja siinä tietysti nyt vähän saattaa olla, että tarvittaisiin Niki Laudankin apua tuossa tilanteessa. Jos ei muuta, niin sillä tavalla, että Keke ei pääsisi 5 parhaamman joukkoon. Nimenomaan. Se on aivan varmasti McLarenin tavoite ja taktiikka tässä kohtaa pyrkiä ajamaan nimenomaan Niki Lauda sinne Watsonin ja Keken väliin ja tällä lailla heikentämään Keken mahdollisuuksia, mutta hyvin on Keke ajanut toistaiseksi ja ilmeisen hyvin homma on vielä ainakin toistaiseksi hallussa. Tiukkaa tuskaista taistelua. Siellä menee Keke Roosberg, helle paahtaa. Kaikilla kuljettajilla on juomapullot tuolla autossa, mutta ne on tässä vaiheessa jo tyhjennetty. Olisi tyhjennetty moneen kertaan, kertoi Keke kilpailun jälkeen. Syömiestä siellä menee sitten kilpailun johtava Alain Prost ja täällä tulee Niki Lauda. Niki Lauda on siis 6. Keke Roosberg on 5. ja tuo paikka riittää, jos Watson vaikka voittaisi. Nimenomaan. Keke tietää sen, että jos hän pitää tuo 5. paikan, niin on yhden tekevää, mitä muut kuljettajat tässä kilpailussa tekevät. Jälleen on raju kilpailu vaatinut uhrinsa. Numero 33, Tommy Byrne, 24-vuotias irlantilainen. Parkkeeraa autonsa Theodore-tiimin auton tuonne radan reunaan. Porukka harvenee, joo, ja pitäisikö sanoa niin, että pidot paranee kun väki vähenee. Toivottavasti tuolla kärjessä Keke Roosbergilla kaikki on hyvin hallinnassa. Mutta mitä tapahtuu täällä? Onko John Watson siirtynyt jo kilpailussa kärkipaikalle? Siellä menee nyt Renault ja vauhti ei ole ollenkaan Alain Prostilla sitä tasoa, mitä se oli aiemmin. René Arnoux on toisella Renault-autollaan keskeyttänyt ja aikoja sitten.
Tuo on itse asiassa Niki Lauda. Niki Lauda menee joka on siinä. ohittanut. Olisiko sellainen tilanne nyt, että Alain Prostin auto syystä tai toisesta nyt vauhti on vähän hyytymään päin? Sitten se tietää kyllä sitä, että siellä on jo moni muukin mennyt hänestä ohitse, mutta seurataanpa nyt tilannetta. Ymmärtääkseni ainakin, ellei meille toisen näytetä, niin Alboreton pitäisi olla nyt tässä tapauksessa sitten kärjessä, koska kun Prost johti kilpailua, niin Michele Alboreto ajoi siinä vaiheessa kakkosena. Ja nyt pieni spekulaatio siitäkin, että ei kai vaan René Arnoux ole tullut takaisin. En usko, ei voi olla niin, koska hän on ollut jo tosi pitkään pois. Ja siinä menee numerolla 15. Siinä menee numerolla 15 professori Prost. Alain Prost, ranskalaiskuljettaja, joka lähti 7. kerran urallaan paalupaikalta. Ei yhtään mestaruutta vielä ranskalaiskuljettajalla. Ikää 27 vuotta ja nyt 42. Grand Prix-kilpailu, mutta on vaisun näköistä kyllä Prostin meno. No, vaikka siinä on vähän samanlainen auto väritykseltään kuin Renault-auto, niin se ei suinkaan ollut René Arnoux ajama Renault, vaan se oli mielestäni joku muu, tai se oli kyllä Osella taikka Minardi. Siellä menee joka tapauksessa Niki Lauda, ja Niki Lauda on tässä vaiheessa vähintäänkin 6. Jälleen yksi kierros tulee täyteen ja siinä näkyy itävaltalaiskuljettajan, kokeneen kuljettajan ajosuorituksia tuolla lähtösuoralla vähän vaappuvan kuvan myötä. Ja jälleen uudelle kierrokselle ja näin tilanne on hallinnassa ja hänen tehtävänään on päästä luomaan vielä kiilaa tuohon John Watsonin ja Keke Rosbergin väliin. Ja siellä taitaa nyt sitten olla, kuka siellä onkaan nyt kierroksella ohitettavista autoista. Watson menee täällä ja hänen takanaan sitten kauempana tulee Niki Lauda. Joo, noista kierroksella ohitettavista niistä on vähän vaikea sanoa mitä ne on, koska saamme niistä niin vähän kuvaa ja jotta näkisimme mikä aina kunkin auton numero on, niin se tietysti helpottaisi tunnistamista, mutta todetaan se, että vaikka tuossa puhuin Osellasta, niin Osella ei lähtenyt tänne Las Vegasiin lainkaan. Heillä ei ollut mitään mieltä tuoda yhtä autoa tähän kilpailuun mukaan. Ja kun elettiin kautta 82, niin nuo sanktiot siitä, että vaikka oli sarjaan ilmoittauduttu, niin ei otettu jokaiseen kilpailuun osaa, niin ei ollut niin suuren luokan kysymys kuin se on sitten ollut vuosikymmeniä myöhemmin. Kaiken kaikkiaan 30 autoa oli mukana Las Vegasissa. Heistä karsiutui Tolemannin toinen auto Teo Fabi, samoin ATS:n Eliseo Salazar ja sitten Fittipaldin Chico Serra. Viime vuonnahan Keke Rosberg ajoi täällä nimenomaan Fittipaldin tiimin autolla ja Keken sijoitus oli 10. Kohtuullisen hyvin, jos ajatellaan minkälaisesta tallista oli kysymys. Kyllä. Mutta nyt Keke pahtaa Williamsilla. Williams Fordilla ja nyt nähdään tuo järjestys vielä. Kyllä Prostilla on kirkkaasti kärkipaikka siellä ja siellä taisi olla nyt sitten ihan joku muu auto, mitä tuossa aiemmin katselimme. Prost johtaa, toisena Michele Alboreto, 3. John Watson ja Niki Lauda on 6. Keke Rosberg on 5. Tilanne on hyvin stabiili tässä vaiheessa. Jälleen tulee kierros täyteen. Ja siinä muuan valokuvaaja on hienosti tuon vipuvarren päässä. Saa parhaan mahdollisen kuvan, mutta pitää nyt huolella olla, ettei jalka lipeä. Silloin putoaa suoraan tuohon lähtölinjalle. Aivan. Kyllähän tässä kohtaa tuo radioliikenne varikkomuuri ja Keken välillä, niin varmaan koko ajan Keke on hyvin tietoinen tilanteesta ja ennen kaikkea talli haluaa tietää, miten tuo auto toimii ja vaikka nuo järjestelmät varikkomuurin ja auton välillä olivat vielä 82 aikana, ei nyt ihan lapsen kengissä, mutta huomattavan paljon vaatimattomammat kuin sittemmin, niin se informaatio, mikä kuljettaja pystyi tuonne varikolle antamaan auton käyttäytymistä, oli erittäin arvossa ja näin oli tuo radioliikenne oli hyvin tärkeä ja kieltämättä sieltä pystyttiin varikoltakin kuljettajalle viestittämään sitä, että mitä muut tuolla radalla tekevät. Ja se on se tieto, joka oli varmaan tässä kohtaa Kekelle kaikkein tärkeintä. Hän tiesi, missä John Watson rataa kiertää, millä sijoilla ja mikä tuo tilanne on.
kun matkaa maaliin on enää, mitä minä sanoisin, noin parikymmentä kierrosta, vähän reilua. Runsaat 20 kierrosta, sanotaan 25, noin 25 kierrosta. Kaikella tavalla tähän kilpailuun valmistautuminen ei oikein tahtonut lähteä hyvin liikkeelle. Keke Roosbergilla hän oli ensimmäisessä harjoituksessa vasta 20. Ja ensimmäisessä harjoituksessa juuri siellä Keke yllättyi italialaisen tässä vaiheessa kilpailussa toisena olevan Michele Alboreton vauhdista. Hän sanoi, poika painoi pohja-ajan 1.19,2. Hart-moottoreista, jota Toleman tiimi käyttää, todettakoon, se painaa 130 kiloa, eli lähes 50 kiloa vähemmän kuin muut moottorit. Ja siinä on tuo painoero myöskin, mutta ei silti tuo Toleman ole pystynyt paljon hyödyntämään tuota painoeroa, jos katsotaan tulosluetteloa. Ja Keke totesi tuolla kilpailussa, että täällä puhaltaa aavikolta vielä kuuma tuuli, joka pahentaa tilannetta. Ei saa henkeä tuolla ohjaamossa, ilma loppuu. Katsoo John Watsonista noita aivan lähikuvia, valitettavasti niitä ei paljon meille tarjota, niin ihan niin kuin hän olisi vähän avannut visiiriä niin, että sieltä saisi irlantilaiskuljettaja vähän enemmän happea. Jos katsot tuota sieltä voi mennä kärpänen nenään. No joo, helposti. Mutta sanotaan, että jos sitä pikkuseen avaa sitä visiiriä, niin kieltämättä sinne kypärän sisään vähän tuota. Katsotaan, jos tässä on tämmöistä sivukuvaa siitä. No vähän vaikutti, että se olisi pikkusen niin kuin lippana siinä enemmänkin. Ehkä siinä salaisuus, miksi Watson menee niin hyvin kokeneena kuljettajana. Aivan. Watsonillakin ikää 36 vuotta. Ja kun katsotaan kautta linjan näitä kuljettajia, niin täältä löytyy todellakin tällaista vahvaa ikäosaamista. Kaikkein kovimpana Mario Andretti, 42-vuotias. Melkein meidän ikiä. Aivan. Kilpailualueelle on varmuuden vuoksi tuotu Los Angelesin Suomen konsulaatista iso siniristilippu järjestäjien riemuksi, ja jos tässä hyvin käy, niin sellainen lippu nostetaan vielä tuonne salkoon. Ja jos ei sitten ihan palkintokorokkeelle päästä 3 parhaamman joukkoon, niin kyllä sitä lippua varmasti tullaan heiluttamaan. Siellä on konsulaatin edustajana Asko Karttunen valmiina tuolla paikan päällä, ja tietysti jännittää siinä kuin 10 000 ihmiset muutoinkin, miten tässä kilpailussa oikein tulee käymään ja ratkeaako tässä sitten maailmanmestaruus nimenomaan Keke Roosbergille. Me tiedämme, että näin tulee käymään, ja nyt sitten vaan seurataan, millä tavalla Keke sen mestaruuden ottaa, ja onko se 5. tila vai nouseeko hän kenties vielä korkeammalle, ja mitä kaikkea tuolla kärjessä sitten vielä tapahtuu. Se on siinä mielessä mielenkiintoista taistelua, vaikkakin aika lailla paikka paikoin hyvin puuduttavaa ja yksitoikkoista kuvaa ohjaaja meille tarjoilee täältä. Turvautuu liian paljon näihin hehtaarikuviin, mutta sillä tietysti varmistetaan se, että edes jotain näkyy. Joo, siellä menee Prost ja sitten siinä on yksi kierroksella ohitettava välissä ja sitten tulee Michele Alboreto Tyrellillä, vihreäksi maalatulla Tyrellillä ja aivan tuolla nyt täältä lähellä tulee. Ollaan jo, Joo, 3 kyllä. Kärki menee siinä. Siellä Prost oli tuolla ja tässä... Toi on kyllä Alfa Romeo tuo. Toinen Alfa Romeo. Muuten Alfa Romeo, mutta 1 ja 2 ovat ihan siinä lähekkäin. Ja Alboreto on päässyt sellaiseen tuntumaan, että tässähän saattaa vielä kehkeytyä mielenkiintoinen jännitysnäytelmä kilpailun ykköspaikasta. Kyllä. Pystyykö Alboreto haastamaan Renault-kuljettaja Alain Prostin, joka sentään on tällä kaudella jo 2 kilpailua voittanut? Pystyykö Alboreto haastamaan aidossa kilpailutilanteessa ja heittää vielä ohitse? Katsotaan, kilpailu vanhenee ja sitten se meille pian selviää. Siinä näkyy ero 3,5 sekuntia. Ei ole paljon mitään ja lähestyy koko ajan tuo keltavalkoinen Renault-auto. Ja täältä tulee John Watson. Hyvin lähellä. Ilmeisesti tässä vaiheessa kilpailussa, olisiko peräti 3. Siellä Arrowsin autolla mennään kovaa ja
Kilpailutilanteet vanhenevat ja nyt tulee Alboreto jo aivan lähelle. Kyllä. Tämäpä oli yllätys ja mielenkiintoinen tilanne. Palautuu muistikuviin samalla, mutta Alboreto tekee kyllä omaa ajajahistoriaansa tässä. Ja taistelee tämän kilpailun voitosta ja meneekö ohitse tuossa tilanteessa? Aivan rinta rinnan menevät näin, mutta Prost pääsee kuittaamaan tuossa tilanteessa. Alboreto teki hienon ohitusyrityksen ja nyt se onnistuu. Toinen ohitusyritys ja peli on tätä myöten selvää. Mikäli Alboreto siirtyy kärkeen, täytyy todeta, että Alboreton autossa, Tyrrell autossa on Goodyearin renkaat, kun Renaultissa on Michelinin renkaat. Ja saattaa olla, että näissä olosuhteissa tuo Goodyearin rengas toimii pikkusen paremmin. Ja sen me voimme todeta tästä jo näin pienemmällä ja pidemmällä aikaperspektiivillä, että Alain Prostin kunto yksinkertaisesti petti tässä kuumuudessa ja hän ei pystynyt pitämään itseänsä täydessä trimmissä tämän kilpailun aikana ja tahti hidastuu. Hän selkeästi jää, kuumuus on hirvittävän kova, samoin nestehukka. Ja näin Alain Prost joutuu nöyrtymään. Ja nuori brittikuljettaja, ei vaan italialaiskuljettaja, 20, ei heillä ikäeroa kuin 2 vuotta. Prost 27, Alboreto 25, mutta Alboreto siirtyy johtoon. Ja hän menee nyt ykkösenä tuolla. Ja näyttää siltä, että Tyrrell-kuljettajalla ei ole minkäänlaisia murheita. Ei, auto taitaa toimia hyvin ja kierrosajat ovat kohdallaan ja renkaat toimivat erinomaisesti. Ja voi vaan kuvitella, kummonen fiilinki on Michele Alboretolla, kun hän tietää, että hän johtaa kilpailua ja saattaa olla ajamassa. Ja on ajamassa kohti uransa ensimmäistä voittoa, mutta itse ei sitä vielä tässä vaiheessa tiennyt. Sepä se. Ja se mikä on tietysti mielenkiintoista, niin tämähän sopii erittäin hyvin Keke Rosbergille. Mutta tiedän sen, että Keke miettii tuolla, että sitähän se puuttuisi, että Alboreto keskeyttäisi ja Watson nousisi sinne sitten kärkipaikalle. Ja hänelle tulisi myöskin kenties keskeytys, niin sitä myöten Watson olisi maailmanmestari. Vielä tässä vaiheessa kaikki on mahdollista, mutta kilpailu etenee hyvällä mallilla kaikella tavalla. Ja vakuuttavasti mennään hienolla taktiikalla eteenpäin Keke Rosbergin kannalta ja hän on kilpailussa 5. Tyrrell-talli, joka on jo sittemmin poistunut Formula 1:stä, ajoi kaiken kaikkiaan 23 kertaa ruutulipulle ykkösenä. Ja tämä vuoden 1982 Michele Alboreton hieno suoritus oli tallin toiseksi viimeinen ykköspaikka, jota tässä nyt ollaan hakemassa. Alboreto, Prost, Watson, Siever, Rosberg, Lauda. Prost keikkuu edelleen mainiosti siinä kakkospaikalla, mutta kuinka pian sieltä Watson sitten pystyy iskemään. Derek Daly joutuu antautumaan tuossa hurmioituneen Alboreton kyydissä. Alboreto heittämällä ohitse, Derek Daly jää jo kierroksella. Keken tallitoveri, toinen Williams on siis selkeästi vaisumpi. Ja vielä kun katsotaan Tyrrellin historiaa, autoilla kilpailtiin aina vuoteen 1998 viimeiselle ruutulipulle asti. Ura alkoi vuonna 1970 ja kaiken kaikkiaan kilpailuja huimat 418. 418 kilpailua ja Michele Alboreto nyt kaudella 82 tallin kuljettajana Las Vegasin radalla ja kilpailua johtavana. Erinomaisen hienoa työtä Tyrrell-talli on pystynyt tekemään tätä kilpailua rakennettaessa. Aiemmin tällä kaudella Alboreto ei ole pystynyt näin hyvään suoritukseen. Ei myöskään tallin toinen kuljettaja. Joten kaikella tavalla pullat on mitä parhaimmin uunissa. Alboreto johtaa Las Vegasin Caesar Palacein radalla. Alboreto. Sikäli aika jännä, että Alboretolla oli kuitenkin ennen tätä kilpailua jo 16 kerättyä M-pistettä ja se on aika hyvä määrä verrattuna Niki Lauda tallikaverinsa, jolla niitä ei ollut lainkaan. Niki Lauda on siellä varikolla. Niki Lauda joutuu myöskin keskeyttämään. Mutta Watson pahtaa. Mikä mahtoi olla Laudan keskeytyksen syy?
moottoririkkoja tässä. Tässä on itävaltalaiskuljettaja sitten lähikuvassa ja tässä nyt sitten hän saa varmaan kilpailuinsinööriltä tietoa siitä, että mikä on tuo murheen syy. Alboretolle nopein kierrosaika 1.20,3 eli keskinopeus noin 163 kilometriä tunnissa. 54. kierros oli tuo ja kaiken kaikkiaan ajetaan 75 eli nyt on se 20 kierrosta tämän jälkeen jäljellä ja siellä hän menee. Ehkä siinä oli Niki Laudan ajosuorituksessa vähän kenties liiankin kovan rutistamisen. Vedettiin autosta kaikki mahdollinen irti ja se ei sitten ihan sellaista vauhtihurmiota kestä, kun Watson menee. Menee ohi Alain Prostin. Näin joutuu Prost antautumaan ja nyt on Prost kolmantena ja Watson nousee kohden kärkeä. Ja on tällä hetkellä mielestäni kakkonen. On kakkosena. Alboreto johtaa, Watson toisena, Alain Prost kolmas ja Eddie Cheever tässä kohtaa neljäs. Ja Keke jännittää. Ja Keke Roosberg viides. Jos siinä tulee Alboretolle keskeytys ja kenties hänellekin vielä, mutta toinen Williams-tallin autoista ei kulje lähellekään niin hyvää vauhtia kuin hänen autonsa, eli Derek Daly on jo kierroksella varvattu. Siinä on aina sellainen jännitysmomentti, mutta Keke tietää tuolla autossaan. Varmasti kuuntelee näitä ääniä hyvin tarkkaan, että päästäänkö tässä maaliin asti ja ovatko äänet puhtaat, mitä tuolta konehuoneesta kuuluu. Jännittää ihan varmasti paljon sitä, että tämä viides tila, sen pitäisi riittää, mutta se on juuri se viimeinen tila. Ja sitten Alboreton, hän toivoo ehdottomasti voittavan. Joo, se on mielenkiintoista, Matti, kuinka valtavan suuri ero voi olla autojen suorituskyvyssä, jos verrataan nimenomaan Alborettoa ja Derek Dalyä. Kummallakin on autoissaan Goodyearin renkaat, kummallakin on 3 litrainen vapaasti hengittävä Ford Cosworthin moottori. Eli erot täytyy hakea auton säädöistä ja auton aerodynamiikasta. Ja ilmeisesti Tyrellillä on nyt löydetty tälle radalle niin hyvin toimiva paketti, että siinä Derek Daly lähes samanlaisilla eväillä periaatteessa jää kuin nalli kalliolle. Niin, Williams-kuljettajana Derek Daly siellä pahtaa ja tässä Alboreto, Niki Lauda ei välttämättä halua nyt kiirehtiä tuosta autosta pois nousemisen kanssa. Onhan tämä sentään kauden päätöskilpailu ja taas menee pitkä aika ennen kuin seuraavan kerran pääsee autoon istumaan. Mutta Niki Lauda tutkailee siellä vielä kilpailuinsinöörien kanssa, että onko mitään tehtävissä. Nyt ei enää ole mitään merkitystä palata tuonne radalle, vaikka auto saataisinkin kuntoon ja Niki Lauda keskeyttää. Moottoririkko on sen verran paha, että sieltä ei enää kilpailuun päästä mukaan. Mutta ilman pysähdyksiä, ilman tankkaamisia, ilman renkaiden vaihtoa pahtaa siellä Keke Roosberg ja hänen edessään ykköspaikalla Michele Alboreto. Toisella paikalla John Watson, kolmannella paikalla Alain Prost. Erittäin mielenkiintoista, miten rajuun rutistukseen ja koettelemukseen tekniikka ja miehet täällä Las Vegasin kilpailussa oikein joutuvat. Mutta nyt puhutaan siitä aikakaudesta, jolloin miehet olivat todella huimassa kunnossa. Kyllä joo, se on ihan totta. Tosi tänä päivänä ne on vielä paremmassa. Näin on. Armoton kuumuus vaatii veronsa ja jälleen siellä kierroksella ohitetaan. Joo, ja kyllähän se tämmöinen näin syherön rata, siinä joutuu tekemään töitä koko ajan. Siinä joutuu vaihtamaan koko ajan, siinä joutuu kääntämään puolelle ja toiselle koko ajan. Ja kyllä se kieltämättä on fyysisesti rankkaa. Näissä olosuhteissa täytyy aina muistaa, että Formula 1-autolla ajaminen on aina fyysisesti rankkaa hommaa. Ja jos rata on vielä sitten näinkin syherö kuin tämä Las Vegasin Cesar Paz hotellin parkkipaikalle rakennettu rata on, niin se on kyllä fyysisesti todella kova homma näille kuljettajille. Ja niin kuin sanoit tuossa aikaisemmin, ilmeisesti Alain Prostilla oli vähän niin kuin tämmöinen henkilökohtainen pensa niin kuin vähän vähissä ja sen takia mies ei enää pystynyt pistämään hanttiin, vaan joutui päästämään siinä toisia kuljettajia ohitseen. Kansa on yllättävän paljon näillä lehtereillä tilapäiskatsomoissa. Noin 40 000. Ei kuitenkaan sen enempää, kun ollaan suuressa lännessä, jossa luulisi Formula 1:tkin kiinnostavan, mutta jo vuonna 1982
amerikkalaisten suurimpana kiinnostuksen kohteena olivat nimenomaan amerikkalaisten omat sarjat. Se on totta ja oikeastaan voidaan sanoa, että oli suuri asia saada Mario Andretti tähän kilpailuun mukaan, nimittäin hänet kuitenkin Amerikan mantereella tunnetaan paremmin kuin ehkä yhtään muuta kilpa-autoilijaa, ja vaikka nyt sanotaan Indy 500 kilpailu on semmoinen, joka on niin kuin amerikkalaisille ihan ykkösasia, niin tämmöinen Formula 1 osakilpailu silloin kun mukana on Mario Andretti, niin nostaa kieltämättä sen Formula 1 osakilpailun arvon aivan eri asteille kuin että jos siellä ei olisi kuin esimerkiksi vain Eddie Cheever, jota tuskin edes Amerikan mantereella tunnetaan. Eddie Cheever vielä nuori mies, 24-vuotias, mutta kuitenkin 39 Grand Prixtä jo takana. Tämä kilpailu hänelle 39. Mutta hänenkin tulevaisuutensa on vasta edessä. Täällä kilpailussa hän ei juuri M-pisteistä pystynyt taistelemaan muuta kuin alkuvaiheessa. Ja nyt sitten jännitetään kuinka korkealle ja nouseeko Michele Alboreto sitten sille kaikkein korkeammalle korokkeelle. Tämän aamun lämmittelyssä nopein kuljettaja oli Alain Prost. Keke Rosberg oli vasta 10. Se herätti aika paljon keskustelua varikolla aamun vapaiden harjoitusten tai tämän warm-up-harjoitusjakson jälkeen. Mutta kyllä insinöörit ja teknikot ovat saaneet tuon Williamsin kulkemaan hyvin tasaisia kierrosaikoja. Ja nytkö siellä sitten jälleen tapahtuu mielenkiintoinen ohitustilanne. Onko siellä Derek Daly John Watsonin hampaissa? Derek Daly on jäänyt kierroksella jo kilpailua johtavalle Alain Prostille. Joo, nimenomaan Derek Daly. Siinä on John Watsonin puristuksessa ja tummassa kypärässään, lähes mustassa kypärässään ajaa Derek Daly. Ja sieltä tulee nyt sitten John Watson ja heittämällä ohitse. Ja tässä menee Michele Alboreto. Michele Alboreton kypärän värit sinikeltainen ja se johtuu siitä, että Ronnie Peterson oli niitä hänen suuria idoleitaan ja hän halusi kantaa noita hänen mielestään arvokkaita Ruotsin lipun värejä lähinnä kunnioittaakseen Ronnie Petersonin muistoa ja sen takia Alboreton kypärän värit ovat sininen ja keltainen. Williams-talliossa nyt Keke Rosberg ajaa kauden päätöskilpailussa vuonna 1982 Las Vegasissa Yhdysvalloissa. Ajoi ensimmäisen kilpailunsa vuonna 1973. Eli lähimenneisyydessä tätä kilpailua ajatellen. Mutta kun katsotaan nyt sitten tähän päivään, niin takana on peräti 549 kilpailua. Williams-talli on yksi suurista Formula 1:ssä. 9 mestaruutta, 113 voittoa ja 125 paalupaikkaa. Ja vuonna 2007 tallin kuljettajana Keken poikaan Nico Rosberg. Ja myöskin tulee olemaan ensi vuonna. Alboreto, Watson, Prost, Cheever, Rosberg, Daly. Siinä on tällä hetkellä 6 kärkiä, kuten tuo grafiikka kertoo, niin Daly on jäänyt kärjelle kierroksella. 60 kierrosta siis takana ja kilpailun koko mitta. Vielä 15 siihen päälle. 75 kierrosta. Nico Rosbergille käynnistymässä siis 2008 on jo 3. vuosi Williams-tallin kuljettajana ja ensi vuosi voi olla hyvinkin merkittävä Nikon uran kannalta pitkälle tulevaisuuteen, mutta sehän sitten nähdään, kun kausi 2008 on noin vuoden kuluttua sitten finaalissa. Mutta nyt me keskitymme vielä jännittämään tämän kauden 1982 kauden päätöskilpailun vaiheita. 273 kilometriä ennakkoon määritelty kilpailun mitaksi. Mikäli kilpailua ei tarvitse keskeyttää liiallisen kuumuuden vuoksi, toistaiseksi näyttää siltä, että kaikki merkit viittaavat siihen, että autot ja miehet kestävät ainakin
siellä parhaimmassa kärjessä. Eikä ole minkäänlaisia merkkejä siitä, että kuljettajia toisensa perään romahtaisi nestehukkaan tai muuhun. Tämä armoton kuumuus on vaatinut jonkin verran jo veroa. Kaiken kaikkiaan 10 kuljettajaa on jo keskeyttänyt tässä vaiheessa 26. Aika moni. Kyllä se omalla karulla tavallaan kertoo näiden autojen luotettavuudesta kaudella 82. Ja kuten tuossa aikaisemmin kerroin, niin jos ajatellaan, että 11 parasta kilpailua otettiin kuljettajalta huomioon, niin yksikään kuljettaja ei saanut edes 11 kilpailua ajettua alusta loppuun asti niistä 16 mahdollisesta. Eli se kertoi sen, että autojen luotettavuuden kanssa oli kaikilla suuria vaikeuksia. Ja ne autot, jotka olivat luotettavimpia, kuten muun muassa tämä tässä, niin saattoivat menestyä hyvin. Ja se on yksi suuri syy siihen, että Keke Rosberg onnistui kaudella 82 ajamaan niin loistavan kauden, oli nimenomaan se, että tuo auto oli niiden kaikkien luotettavimpien joukossa. 9 kertaa pisteille tällä kaudella. 15 kilpailua takana, nyt menossa se 16 päätöskilpailu. Ja mikäli tästä tullaan pisteillä, niin voi sanoa, että Keke on ainoana kuljettajana koko joukosta tehnyt todella vakuuttavaa hyvää sautoa. Kyllä. Esimerkiksi tällä hetkellä, ennen kuin tämä kilpailu on saatu ajettua loppuun, niin jo nyt keskeyttämään joutuneet René Arnoux ja Niki Lauda niin ovat kuitenkin niin korkealla pistetilastossa kuin Lauda 5. ja René Arnoux 6, vaikka Laudalla on vain 6 pisteillä ajettua kilpailua ja Arnoulla ainoastaan 4. Mutta Arnoun kohdalla on se hauskuus, että vaikka hän on vain 4 ajanut autollaan maaliin asti, niin 2 hän on voittanut. Sen takia hän on niin korkealla. Täällä tulee Eddie Cheever. Tällä hetkellä hän mies painaa menemään mielestäni sijalla 4 siinä Alain Prostin takana. Ei aivan kuumimmassa kärjessä, mutta siinä on pieni mahdollisuus niin, että Eddie Cheever nousisi vielä palkintokorokkeelle. Sittenkin tuossa aiemmin jo puhuin hänen hyytymisestään, mutta ei suinkaan. Hän on 4. ja hänellä on nyt sitten tähtäimessään. Siinä on Alain Prost. 2 kertaa tällä kaudella voittanut Renault-kuljettaja Alain Prost. Kyllä, Prost menee siinä ja Eddie Cheever nousee jo nyt ohitse. Ei vielä nouse. Ainakin jonkin verran jenkkiyleisö saa vähän pääsylipuille ja vastiketta, kun siellä jenkkimies taistelee nyt itse asiassa kilpailun palkintosijoista. Kärjessä edelleen Alboreto ja toisena John Watson. Ja sitten Alain Prost, Eddie Cheever. Ja heidän takanaan tulee sitten jo vähän pidemmän matkan päässä. Siellä jossakin vaiheessa vilahti kelloissa noin 45 sekunnin ero 1. ja 5. olevan Keke Rosbergin väli. Se on aika lailla paljon ja nyt Eddie Cheever tulee rinnalle, mutta ei sittenkään pääse Prostista ohitse. Tiukkaa taistelua. Tiukkaa kaksintaistelua tämä kilpailu on tarjonnut useampaan otteeseen ja se on ollut tietysti hienoa. Niin kuin kaikki tilastot kertovat, että tämä koko kausi on ollut äärettömän tasaväkinen, mitä tulee eri voittajiin. 10 eri voittajaa ja nyt on haarukassa niin, että kausi saa hienon sineetin, tulee 11 eri voittajaa. Mutta sitten nämä jännittävät kaksintaistelut tuolla peräpäässä ovat olleet mielenkiintoinen suola koko kauden ajan monissa kilpailuissa, mutta myös nyt sitten täällä. Ja nyt kovimman taisteluparin muodostavat Alain Prost ja Eddie Cheever. Ja se on mielenkiintoista, että Eddie Cheeverillä on Ligier-autossaan Matran 3-litrainen V12-moottori, kun Alain Prostilla on tuo 1,5 litran Turbo Renault kyydittämässä ranskalaiskuskia. Eli kyllä tällä syherillä radalla tunne vapaasti hengittävä moottori, niin näitä turboja vastaan niin on täysin kilpailukykyinen ja tässä siitä erinomainen esimerkki. Tasoerot tasoittuvat, eli erot tasoittuvat, kun katsotaan rataprofiilia kaiken kaikkiaan. Turboista ei saada sitä hyötyä. Ja sisältä tullaan! No niin, siinä jenkkikuljettaja nostaa itsensä kyllä. Kolmanneksi. Kyllä. Eddie Cheever.
24-vuotias amerikkalaiskuljettaja tulee sieltä ja on taistelussa jännittävästi mukana. Kyllä, ja tallipalikka Guy Ligier voi olla hyvin tyytyväinen tällä hetkellä nuoren jenkkikuljettajan suorituksiin. Varsinkin kun Jacques Lafitte joutui jättämään kilpailun kesken jo 5 ajetun kierroksen jälkeen, kun Jacques Lafittein Ligier-autossa on jotain sytytykseen liittyviä ongelmia. Mutta niin varmaan pureskelee tällä hetkellä varikkomuurilla kynsiään myöskin Ken Tyrrell. Aivan varmasti. Ihan varma asia. Tällä kaudella ei olla näin korkealla oltu kertaakaan ja nyt sitten on kaikki mahdollisuudet. Alboreto on ollut kuitenkin pisteillä tätä ennen 6 kertaa. Viimeksi tuolla Monzassa. Hienosti 5. siellä. Niin, aivan oikein. Kyllä, Hän oli 5. siellä. Sai 2 pistettä. Ja nyt sitten ensimmäistä kertaa tällä kaudella Michele Alboreto ja Tyrrell ovat taistelemassa kilpailun voitosta. Kyllä. 1 palkintopallisijoitus siellä oli kauden 4. kilpailu. Kauden 4. kilpailu siellä Michele Alboreto oli 3. Ja tuo 4. kilpailu ajettiin Belgiassa. Belgian Zolderissa, missä Watson voitti. Zolderissa, eikä suinkaan Spaassa. Joo, missä Keke kävi kovan taistelun aivan viimeisillä kierroksilla John Watsonia vastaan, mutta Keken renkaat yksinkertaisesti sulivat alta ja Watson pääsi kuittaamaan, oliko 2-3 kierrosta ennen maalia. Ja näin Keken ensimmäinen voitto jäi vielä silloin odottamaan. Watson voitti, Keke oli toinen ja Michele Alboreto siellä 3. Ja siinä näkyy tuo kunniataulukko, kun 9 kierrosta on vielä jäljellä. Alboreto, Watson, Siever, Prost, Roosberg, Daly. Jännäähän tämä on ilman muuta kilpailun vanhetessa, varsinkin Keken housuissa tämä tilanne. Nyt pitäisi ehdottomasti päästä maaliin ja säilyttää tämä 5. tila. Mutta ei suurempaa tarvetta ole nyt puristaa autosta kaikkea irti, kaikkea maksimaalisen mahdotonta, jotta vielä sijaluku tuosta kohentuisi. Siinä jollakin tavalla varmasti on tämä niin sanottu kakkostaktinen vaihe, eli varmistellaan nimenomaan tämä 5. tila. Ja kytätään tietysti sitä, että Watson ei vaan voi. Mutta tämähän tietää sitä, jos Watson voittaa, Keke nousee 4. Niin, kyllä. Ja Keke vie mestaruuden. Kyllä. Ellei sitten tule Kekenkin kohdalle keskeytys, mitä hän tietysti varmasti tuolla autonsa sisällä vähän pelkää. Joo, ja Keke hyvin tietää sen, että jos hän ylittää maalilinjan 5 parhaan joukossa, niin silloin mestaruus on hänen. Sen Keke 100 varmasti tietää. Tällä kaudella 1982 Ferrari on jo varmistanut maailmanmestaruuden, vaikka molemmat Ferrarit jäivät tuonne radan reunaan. Mario Andretti viimeisenä heistä. McLaren on toisena kauden loppupisteissä 69 pistettä. Renault 62 pistettä. Ja jos sitten tällä tavalla tullaan maaliin, niin Williamsin pistesaldoksi tulee 58. Ja Williams on merkkimestaruuspisteissä 4. Renault oli aika suuri pettymys, jos ajatellaan kuinka monta hyvää kilpailua he ajoivat aika-ajossa erinomaisesti ja aloittivat monet kilpailut selvässä kaksoisjohdossa ja sitten aina vaan joku syy, milloin se koski molempia autoja, milloin se koski toista autoa ja näin ollen tuo Renaultin suuri unelma valmistajan maailmanmestaruuden voittamisesta, niin jälleen kerran jäi vain unelmaksi. Renaulthan oli mukana kilpatoiminnassa vuodesta 1977 aina vuoteen 1985, 8 vuotta. Ja tuona aikana 11 voittoa ennen Las Vegasia tätä kilpailua. Renault teki paluun vuonna 2002. Nyt ajettu 227 kilpailua ja vain 2 maailmanmestaruutta, jotka on tuonut Renault-tallille Fernando Alonso 2005-2006. Ja merkittävää kieltämättä oli, että noina vuosina myös Renault voitti myöskin sekä kuljettajien että valmistajien maailmanmestaruuden ja se oli aika kova juttu.
Vuonna 1982 korostettakoon se vielä, että palkintokorokkeille noustiin, eli Renault oli M-pisteissä kolmantena. Ja siellä tämä nuori hymyilevä italialainen Michele Alboreto, Suomen kävijä, oli mukana muun muassa Ahvenistolla tähtien kisassa. Kyllä. Joka aikanaan tukki tiet ja pientareet Ahveniston maisemissa. Se oli hieno tapahtuma. Keke Rosberg ja Ortwin Potle ja Erkki Mustakari mukana. Kyllä. Tekivät mahdottomasta mahdollisen ja tänne saatiin lukuisa määrä Formula 1-kuljettajia ajamaan kilpaa ja se oli suuren suuri tapahtuma. Niin se tapahtuma tapahtui kahdesti peräkkäin ja molemmilla kerroilla se oli melkoinen suksee, mutta sitten kun se oli nähty, niin se oli nähty ja sitten varsinaiset kilpailun promoottorit Keke ja Ortin Podle Keke managerina totesivat, että nyt tämä hyvä riittää tältä erää. Viisaita päätöksiä, kun jo tavallaan voidaan todeta, että nyt se on nähty. Kyllä. Saman toistaminen vuodesta toiseen ei välttämättä enää olisikaan niin suuri menestys. Ja niinhän siinä kävi, että pariin kertaan se tehtiin ja molemmilla kerroilla se oli hyvin suuri menestys. Kyllä. Keke Rosberg ajaa siellä ja ikä hänellä siis 34 vuotta. 18 vuotta hän on ajanut eri lajeissa kilpaa, eri autourheilulajeissa ja sarjoissa. Ja nyt ensimmäisen kerran vahvasti kiinni maailmanmestaruudessa. Ja ajetaan 82 vuoden päätöskilpailua. Historiallisia hetkiä suomalaisessa urheilumaailmassa. Kyllä, ja kyllä ohjaaja tietää sen, että kuka kuljettajista nyt on menossa kohti tämän kauden maailmanmestaruutta ja sen takia tarjoilee meille näitä kuvia Keken ajamisesta, eikä suinkaan seuraa koko aikaa tätä kilpailua johtavaa Michele Alboreto, vaikka sitäkin on hienosti meille näytetty. Ja tässä on 6 kärki. Vielä 5 kierrosta ja sitten lasku. Derek Daly, hän on jäänyt jo kierroksella, Keken tallitoveri, mutta niin ovat Williamsit molemmat pisteillä. Ja pisteissä kiinni tässä vaiheessa 5. ja 6. Mutta säälittävä on ollut tuo Alain Prostin romahtaminen, niin kuin Keke tuon kilpailun jälkeen tiesi kertoa, että yksinkertainen selitys tuohon Prostin kärkipaikan menettämiseen oli se, että voimat hyytyivät. Hienosti auto kulkee. Tasaisesti Keke jaksaa puristaa vielä nämä viimeiset kierrokset. Siinä olisi tarvinnut Renault tallipäällikön ostaa Alain Prostille kuntosalin vuosikortti. Ja sanoa, että käytäpäs tota hieman, että jaksat vääntää ja puristaa niin, että jaksat ajaa rankatkin kilpailut alusta loppuun. Ja kyllä täytyy aina muistaa se, että Formula 1-autolla ajaminen on fyysisesti erittäin raskasta puuhaa. Ja silloin kun olosuhteet ovat tämänlaatuiset kuin Las Vegasissa tässä kauden päätöskilpailussa, niin ei mikään ihme, että joltain kuljettajilta niin fysiikka yksinkertaisesti pettää. Ja vaikka puhutaan vain pelkästään autolla ajamisesta, niin tällaisella autolla ajaminen on sitten monelle sellaiselle ihmiselle ei todellakaan ole lastenleikkiä, joka kuvittelee ajavansa ei ole luistonestoa. Ei mitään. On käsivaihteisto eli ja manuaalivaihteisto. Vaikka puhutaan, että näissä autossa on jouset, niin totuus on se, että jos on paikat hampaissa vähän huonosti kiinni, niin kyllä ne näillä jousilla varustetulla autolla nuo paikat lähtevät kyllä hampaista irti. Ja niin kuin tälläkin radalla monessa lähikuvassa olemme nähneet, kuinka auto hyppii, pomppii. Se on kova koettelemus. Siellä ei ole sellaista jousitusvaraa, joka pehmentäisi. Se on yhtä tärinää. Ja sanotaan, että tämä tuntia 40 minuuttia suurin piirtein, mitä kilpailun läpivieminen on kestänyt ja tulee näiden kärkimiesten osalta kestämään, niin nestettä haihtuu 3-5 kiloon per kuljettaja. Vähän kuljettajan aineenvaihdunnasta riippuen, niin sekin kertoo sen, että kuinka rankkaa puuhaa tuo voi olla. Tämä on siis viimeinen kilpailu näillä tanhuvilla. Las Vegasin kilpailut siirtyvät historiaan. Tosin niitä ajettiin vain 2, eli tämä ja viimevuotinen. Mutta sellaisena kokemuksena tämä ei täytä kaikkia niitä turvakriteerejä, mitä
jatkuvasti kehittyvälle Formula 1-sarjalle haluttiin tuohon aikaan, ja se oli merkittävä syy, miksi Las Vegasin sisäpälisin parkkialueen radasta haluttiin luopua. Pitkään neuvotteluja käytiin myöskin jatkosuunnitelmista, mutta pohjaa sen tyyppiselle ei löytynyt. Ja näin sitten vielä viimeiset kierrokset ajetaan viimeistä kertaa tämän Loistohotellin parkkialueen kulmilla olevalla radalla. Siellä on uutta asfalttia, pitkät alueet, 3,6 kilometriä on siis radan kokonaismitta ja vielä 2-3 kierrosta ja sen jälkeen piilit pussiin. Kausi 82 tulee päättymään riehakkaisiin tunnelmiin Michele Alboreton voittaessa tämän kilpailun ja Keke Rosbergin maailmanmestaruuden sinetti. Ellei tässä nyt vielä jotain aivan käsittämätöntä tapahdu viimeisten kilometrien aikana. Keke jaksaa pahtaa. Todettakoon, että tilanne tuon kärkikuusikon takana, josta olemme nähneet jo tuon nimilistan tuossa ruudun pinnassakin, niin siellä ajaa tällä hetkellä 7. Arrows-tallin kuljettaja Mark Surer. 8. Tyrellin toinen kuljettaja Brian Henton, hyvä saavutus häneltäkin. Alfa Romeolla 9. kaasuttelee Andrea De Cesaris ja saman tallin Bruno Giacomelli ajaa siellä 10. Ja sitten sieltä löytyvät vielä nimet Mauro Baldi Arrowsilla 11, Robert Keegan Marchilla 12, Raul Bösel Marchilla niin ikään sijalla 13. Ja sitten jo kilpailun keskeyttämään aikaisemmin joutunut Manfred Winkelhock ATS Fordilla, joka kuitenkin sitten ikään kuin tuloksissa otettiin huomioon niin, että hänet luokiteltiin, koska hän kuitenkin ajoi tässä kilpailussa enemmän kuin 90% ajettavasta kilpailumatkasta, niin vaikka hänen matkansa on jo tässä vaiheessa jäänyt kesken. 14 kuljettajaa siis kilpailussa mukana, yllättävän suuri määrä ottaen huomioon tämän ja nämä olosuhteet, mitä Las Vegasin kilpailu on tarjonnut. Winkelhock siis 14. Virallisesti oikein mustalla painettuja maalilipulle asti pääsee 13. Boesel heistä viimeisenä, mutta katsotaanpas nyt, että vielä missä järjestyksessä. Nyt ei pitäisi enää olla montaa metriä matkaa maaliin. Tullaanko jo aivan pian sitten viimeistä kertaa lähtölinjalle. Toivon mukaan ohjaaja kertoo meille, missä vaiheessa se viimeinen kierros käynnistyy. Keke Rosberg kuitenkin varmistamassa itselleen 5. paikalla maailmanmestaruutta. John Watson, pahin uhka, ajaa kilpailussa toisena ja tämä asetelma riittää kaikella tavalla mainiosti Kekelle maailmanmestaruuden varmistamiseksi. Michele Alboreto on ajamassa tällä kaudella ensimmäiseen voittoonsa. Ja se on tietysti Tyrrell-tallille myöskin kaikella tavalla mitä hienoin saavutus. Toivottavasti kaikki asetelmat ovat niin hyvät kuin suinkin mahdollista, kun mennään tässä vielä eteenpäin. Ja tämä on todellakin Michele Alboretolle hänen uransa ensimmäinen voitto. Ja se tulee sieltä aivan kohta. Ruutulippumies on jo valmiina tuolla lähtösuoralla heilauttamaan lippua. Keke Rosberg kaartaa tässä näin ja nyt tullaan maaliin. Keke on maailmanmestari. Hän tulee tuosta noin molemmat kädet ylhäällä. Ei se ohjaaja meille koskaan näyttänyt sitä, missä vaiheessa viimeiselle kierrokselle lähdetään. Mutta näin on suomalainen 18 vuoden ajourakan jälkeen maailmanmestari. Eikä ajamisen riemu tähänkään jäänyt. Kekehän ajoi Formula 1 aina vuoteen 1986 asti. Mutta nyt sitten tuo maailmanmestaruus tulee, mutta mielenkiintoisella tavalla, että kun katsotaan Keken kautta kaikkiaan ja koko uraa, niin voittoja hän saavutti tällä kaudella vain 1 tuolla Sveitsin kilpailussa. Mutta mitä siitä, jos maailmanmestaruus tulee sitten kuitenkin vielä sitten näillä muilla tasaisilla sijoituksilla. Hän sai pisteitä 10 kilpailusta, 16 ajetusta kilpailusta 10 Keke oli pisteillä eli 6 parhaamman joukossa ja se oli loistavaa työtä. Keken nopeimpia kierroksia koko hänen ajajaurallaan
rekisteröitiin vain 3 kappaletta. Keken paalupaikat, niitä oli yhteensä hänen urallaan 5 kappaletta. Ja vielä palataan tähän voittojen pitkään listaan, mikä sikään ei nyt välttämättä valtavan pitkä ole, mutta Sveitsin jälkeen 8-3 Monaco, 8-4 USA Dallas, 8-5 USA Detroit ja 8-5 Australian Adelaide. Ja tässä näkyy sitten tulosluetteloa. Michele Alboreto voitti ja tässä sitten kaikkein hienoin taulukko. Keke Roosberg ottaa 34-vuotiaana suomalaisena autourheiluhistoriamme tärkeimmän etapin 44 pisteellä ja ottaa maailmanmestaruuden. Ja olitko kenties sanomassa sitä, että merkille pantavaa pieni pistepotti? Kyllä se, ja ennen kaikkea se, että vaikka kilpailun voitti Michele Alboreto, niin kyllä ohjaaja seurasi viimeiset 4 kierrosta pelkästään Kekeä. Ja näin ollen oli tietysti meidän kannalta aivan erinomainen juttu, että meille näytettiin nuo Keken viimeiset kierrokset ja maaliin tulo sun muuta. Muun muassa Michele Alboreto maaliin tuloa ei näytetty lainkaan. Ja mies kuitenkin voitti uransa ensimmäisen kilpailun ja voi vaan kuvitella, kuinka tuolla Italiassa, josta Michele on kotoisin, niin varmaan ihmeteltiin sitä, että on se nyt kumma, ettei voittajaa näytetä. Ja sentään uran ensimmäinen voitto vielä Michele Alboretolla ja Tyrellille kauden ensimmäinen. Ja siellä on nyt sitten... No siellä ollaan nyt sitten riehakkaissa tunnelmissa. Tyytyväisiä ja kohta sinne ryntää myöskin Keken manageri Ortvin Podle. Ja Vonne tietysti tulee morsiamena paikalle sinne. Ja siellä on sitten muidenkin tallin väkeä, ystäviä, tuttavia. Tulee pikkuhiljaa morjestamaan ja onnittelemaan. Tästä ne riehakkaat juhlat sitten käynnistyvät, jotka huipentuvat tuonne palkintokorokkeelle, jossa Suomen lippua liehutetaan. Los Angelesin konsulaatista lainattua lippua ja siellä Asko Karttunen konsulaatin edustajana piti mainiosti myöskin mikrofoniin onnittelupuheen suomeksi. Keke tosin vastasi englanniksi, mutta väliäkö sillä? Siinä oli juhlan paikkaa. Näin on tämä varsinainen klassikkokilpailu saatu maaliin. Keke Roosbergin ensimmäinen maailmanmestaruus ja samalla myöskin viimeinen. Mutta autourheiluhistoria parhaimmillaan suomalaisittain. Keke loistava mestaruus. Ja siellä on Michele Alboreto sitten kuvan keskellä on kilpailun voittajana haastattelussa. Siihen aikaan pystyttiin haastattelua tekemään vielä tuossa tilanteessa ennen palkintojuhlallisuuksia. Ja näin siniristilippu liehuu korkealla. Suomalaiskuljettaja on voittanut maailmanmestaruuden. Hyvä Keke, hyvä Suomi! Vuoden 1982 Formula 1 MM-sarja huipentui USA:n Las Vegasin kilpailuun parhaimmalla mahdollisella tavalla maailmanmestaruusjuhliin. Toivottavasti saamme palkintokorokeen juhlallisuudet ja nehän tulevat siitä kuin tilauksesta. Ja siellä on myöskin Vonne, Keken paita päällä. Michele Alboreto heiluttelee tässä näin. Ja siellä on Eddie Cheever, siellä on Keke Roosberg. Näin tämä kausi on saatu komeaan päätökseensä. Michele Alboreton voittaessa. John Watson punaisessa haalarissaan on kilpailussa toisena. Eddie Cheever, jenkkikuljettajana, on siellä kolmantena. Oho, siellähän on pikkuisen jo jalka heilahtaa myöskin Kekellä. Eikä mikään ihme, kyllä siellä tämä kilpailu on vaatinut veronsa aivan kaikella mahdollisella tavalla. Väsyneitä miehiä. Ja tuommoinen liikkuva lava, minkä päällä he seisovat. No, ei mikään ihme. Kun siinä painaa jarruun, niin lähtee kaikki lavalla seisovat ihmiset heiluu sinne sun tänne. Tässä ollaan todellakin liikkuvan kuorma-auton lavalla ja tullaan nyt sitten pääkatsomon eteen, missä nämä juhlallisuudet viritellään korkeimpaan mahdolliseen riehaansa. Ensin tietysti juhlitaan tämän kilpailun voittajaa, Michele Alboretoa, ja sieltä tulevat sitten roomalaisiin haarniskoihin pukeutuneet aikamme suuret tähdet. Diana Ross tulee myöskin lavalle juhlistamaan tätä hienoa tilannetta. Näin, Keke Roosberg, maailmanmestari vuonna 1982. Kuuluttaja on siellä paikalla ja haastatellaan John Watsonia. Eipä juuri kuulu, mitä Watson siellä sanoo, mutta näin on Italian lippu nostettu salkoon ja siellä komeasti myöskin liehuu Suomen siniristilippu. Eddie Cheever haastattelussa, kilpailussa hienosti palkintokorokkeelle 3. paikalle ajanut kuljettaja.
Noin. Keke vetää siellä viikset Kyllä, suoriksi kyllä. ja puhaltaa todella rankan kilpailun jälkeen. Se oli vähän vähemmän organisoitua toimintaa siihen aikaan, nuo Niin palkintojuhlallisuudet, kuin mitä ne on olleet sitten. Ja sitten Palisin tyyliin. Seppele päähän. Päähän oikein komeat tällaiset kilpailun 3 parhaimmalle. Ottavatko muut vai tyydytäänkö sitten tähän rengasmerkin lippikseen? Raikuvien aplodien saattamana kilpailun 3 parasta palkitaan. Keke tulee vähäksi aikaa istumaan tuohon palkintokorokkeelle ja vinkkaa Vonnelle, että tänne näin mukaan. Annetaan näiden muiden ensin saada palkinnot ja sitten tulee Keken vuoro. Hän saa kultaisen kellon ensimmäisenä palkintona maailmanmestarille. Joo. Näin. Kultakello käteen ja silleen. Hyvä Keke! Loistavat tuuletukset. Vuoden 1982 maailmanmestari. Tästä käynnistyy suomalaisen autourheilun suuri hurmio. Loistavaa työtä. Tämä päivä piirtyi ehdottomasti historiaan. Suurena suomalaisen autourheiluhistorian päivänä Keke ottaa maailmanmestaruuden. Kauden aikana 1 voitto, 1 paalupaikka. Ei yhtään kilpailun nopeinta kierrosta, mutta silti hän on juhlituin sankari tämän kauden päätteeksi maailmanmestarina. Diana Ross siellä. Ja sitten vähän näytetään vielä ilmakuvaa. Siellä monien joukossa oli paljon tuttuja suomalaisia. Alboreto kilpailuvoittajana. Keke osaa antaa arvoa myöskin Alboreton hienolle taistelulle. Uran ensimmäinen voitto. Ja Tyrrell-tallin ensimmäinen voitto tällä kaudella. Eddie Seaver on tuolla taustalla aivan poikki. Ei oikein tahdo löytyä minkäänlaista ilon virnettä. Ja kuitenkin hyvä kilpailu Ediltäkin. Kolmantena miehenä maalissa. Eikä tuo John Watsoninkaan ilme nyt ollut kovin iloinen, mutta se johtuu siitä, että niin lähellä, mutta silti niin kaukana. Keke vei maailmanmestaruuden. Näin me kiitämme teitä seurasta tämän loistavan liki 2-tuntisen näytelmän päätteeksi. Suomalaiskuljettaja Keke Roosberg on palkittu maailmanmestarina 1982 Formula 1 maailmanmestarina. Kiitoksia teille seurasta, kiitoksia Erkki Mustakari. Näin tämä kilpailu on nähty ja se piirtyy jälleen hienona muistona meidän kaikkien mieliin. Tästä todella käynnistyi suomalainen autourheiluhistoria suurin kirjaimin formularadoilla. Näkemiin ja kuulemiin.